Joo, se on ihan hyvä. Joo, en tullut maininneeksi siinä vaiheessa. Okei, tänään on tiistai, toukokuun 27. päivä 1997. Ja haastateltavana täällä Jatset Pop-arkistossa on Jukki Suotila. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan sellaisilla ihan perusasioilla. Eli kerro missä ja milloin olet syntynyt ja millaiseen perheeseen, että onko siellä perhetaustalla vaikutusta sun musiikkiin? Joo. Olen syntynyt 23. elokuuta 1960. Tämmöiseen normaaliin suomalaiseen keskiluokkaiseen perheeseen, mutta kuitenkin, että vanhemmilla on niinku akateemistakin loppututkintoa. Mun äiti on ollut niinku kieltenopettaja. Joo. Joo. Molemmat on nyt jälkeen. Joo. Missä? Helsingissä siis? Helsingissä joo. Joo. Ja me asuttiin oikeastaan niin tuolla ensin keskustassa, mutta sitten muutettiin semmoisen lähiöön kuin Myllypuro. Joo. Ei ole kuuluisakaan niin hyvästä nimestä, mutta kuitenkin se oli ihan ok paikka meille. Mm. Ja se musiikin vaikutus niin koti, tai soittamisen aloittamisen vaikutus kotoa, oli kyllä voimakas, vaikka se semmoinen sisäinen palo ehkä kyllä syntyi niin kuin sitten, niin kuin se oli itsestään itse etittyä tavallaan. Mm. Mun vanhemmat osti pianon, kun mä olin 6, ne toivat, että mä olisin ruvennut soittaa pianoja. Joo. Mä soitin ehkä joku puolisen vuotta niitä sellaisia valkeispianokirjoja. Ihan heidän opastuksella vai? Joo, oikeastaan äidin kai siinä vaiheessa. Joo. Mutta sitten se musiikki ei välttämättä ehkä kiinnostanut mua. Ja mä kiinnostuin 7-vuotiaana niin kuin popmusiikista. Ja mä sain nauhurin. Joo. Mä rupesin äänittää radiosta musaa. Ja meillä oli muutamia levyjä myöskin, mitkä oli niin kuin sillä lailla. Meillä oli levysoitia ja sitten muutamia sellaisia levyjä, mitä mä niin kuin kuuntelin. Osa niistä oli sen ajan pop, suomalaista popmusiikkia oikeastaan. Ja sitten muutamia jazz-levyjä, koska mun isä oli harrastanut musiikkia ja soittanut paljon keikkojakin. Hän soitti saksofonia, klarinettia. Aha, joo, että siinä mielessä sitä oli niinku musiikkia. Just sillä hetkellä, kun mä kiinnostuin musiikista, niin hän ei soittanut ollenkaan. Joo. Ja siinä kävikin itse asiassa niin päin, että sitten 10-vuotiaana, kun mä sitten olin kiinnunut rumpusettia pari vuotta ja sitten sain vähän tämmöisistä omista pikkuduuneista, mitä nuoret voi tehdä, niin lehtien jakamista semmoista. Sain vähän rahaa, niin sitten mä saan rumpuset, ja se kävi niin, että sit isä rupesi sen jälkeen soittaa. Se haki vintiltä ne vanhat foninsa ja kasasi ne. Niin, että hän ei ollut kuitenkaan myynyt niitä sitten? Ei, ja sitten meni mun serkkujen semmoiseen tanssibändiin soittaa. Aha. Ja soittaa vieläkin. Hän soittaa vieläkin? Joo. Että niin kuin, joo, että poika innosti sitten painin niin, uudestaan. Joo. Joo. Mutta ilmapiiri oli kaiken kaikkiaan erittäin myönteinen. Ja nimenomaan just tämmöisellä, tai sanotaan niin, että pop- tai jazz-musiikki oli täysin okei. Mm-hmm. Ehkä kenties jopa toivottavaa. Mä en ole ihan varma, mitä isä loppujen lopuksi ajatteli. Mutta niin, mua kannustettiin kyllä sellainen positiivisesti. Joo. Mistä sä itse keksit sen rummut? No se on, mä en tiedä itse oikeastaan. Tuli hyvin selkeästi. Mä kuuntelin semmoista sen ajan popmusa, eli se on ollut vuosi 67, kun mä sen nauhurin saanut, niin mä kuuntelin just Jimi Hendrix, Beatles, Cream, missä oli Eric Clapton ja tämmöisiä kaiken näköisiä bändejä. Ja sitten se vaan tuli hyvin voimakkaasti, niin että ne on just rummut, mitä mä haluan soittaa. Joo. Mä latasin sellaisia tyynypinoja aina. Sängyllä ja rummutit niitä tyyliä. Tein kapulat jostain. Niin. Joo. Ja niin se oli niin kuin hyvin selkeä. Joo. Ja sitten mä sain heti niin kuin soittokaveritakin sit siinä hyvin nopeasti. Niin kuin siitä ympäristöstä. 10-11-vuotiaana. Joo. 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 Pistitte pienen bändin koko. Joo. Onko kukaan niistä jäänyt sitten muusikoksi? No itse asiassa joo, siis semmoinen Ilkka Rantamäki on kitaristi Ilkka Rantamäki on. Joo. Sillä on tuttu hänen niin jazz-soittajana, mitenkään tunnettu, mutta kuitenkin. Joo. Ilkka kanssa niin
se oli nyt olla ensimmäinen semmoinen soittoyhteys. Ja sitten muutama sinun ihan siitä samasta kerrostalosta, missä me asuttiin. Mutta niistä kavereista ei sitten muusikoksi tullut. Joo, ettei silloin vaan harrastivat. Joo. Joo, no tota, miten sait sä jonkin muista tiettyä opetusta ihan siihen rumpusoittoon vai tota, oliko se semmoista itseoppimista? No se oli aluksi itseoppimista, mutta sitten mun isä tota, no niin, vei mut semmoiseen Oilingin Matin järjestämään semmoisen muutaman päivän niin kuin siihen rumpuklinikkaan, mitä se piti joskus tuolla Fatserin oli ollut siellä. Niin, se oli semmoinen, että siellä käytiin vaikka niin kuin neljännen viikkona kerran viikossa. Joo. Semmoinen pikku juttu. Siellä mä kävin ja tota, isä oli se, joka sanoi, että sun pitäisi oppia lukea nuotteja myöskin. Mm. Mä olin vähän vastaan niin kuin sitä aluksi vielä, kun mä sanoin, mä olin lukenut lehdistä, että et enää rokkaveritkaan oikein nuotteja osaa lukea. Niin... Joo, että ne vaan pistää tuosta lonkalta. Niin, niin mä sanoin, että ei se varmaan niitä. Niin. Mutta sitten mulle hyvä sattuma oli se, että just tähän vaiheeseen osui se, että Ogelin tämmöinen ensimmäinen, silloin ei Ogeli vielä ollutkaan, mutta se oli siis näiden kuitenkin se sellainen ensimmäinen poppiasleiri, julkinen semmoinen, järjestettiin tuolla Savonlinnassa. Se sattui just siihen samaan, että mä olin niinku, olisinkaan mulla soittanut 2 vuotta sitten, joo. Se on kesällä 72 ollut. Joo, että sä oot ollut 12-vuotista niin, ja vajaa. Niin mä menin sinne. Ja siellä sitten kävi niinku ilmi, että nyt ollaan aloittamassa tätä Ogelia. Joo. Ja elikkä mä sitten kysyin niitä kavereita kanssa sieltä niin kuin omasta talostani, että lähtisikö ne kanssa Ogeliin, että jos me mentäis sinne niin kuin bändinä ja tällainen. Joo. Me aloitettiin niin siinä sitten eka vuosi, kun Ogeli alkoi 72. Joo. Niin, että mä menin sinne ja sitten rupesin ottaa rumpuilta. Ja... Joo, ihan. Että, kukas sulla oli silloin sitten? Kaukosaari. Joo. Ja sitten siinä oli myöskin sellainen hyvä juttu, josta ehkä eniten mä saan kiittää mun isää, että mun isä opitti mulle harmonian perusasiat myöskin pianolla sellainen. Mm. Ja tota, sitten tässä vaiheessa, just kun mä rupesin kiinnostua niin jatsmusiikista, se oli sitten just 12-13-vuotiaana, niin mä rupesin soittaa pianoa paljon myöskin. Ja tota, pääsin sitten yhden Ogelivuoden jälkeen heti noihin Kai Backlundin harmonia ja teoria tunneille. Ja se oli merkittävä juttu. Joo, että siinä tuli sitten se teoria. Ja joo, ja tota, mä rupesin soittaa pianoa myöskin. Mm. Niin kuin rintalinnan rompujen kanssa. Ja sävätään ja tämmösiä. Ja ensimmäinen biisi, mikä mä oon tehnyt, niin mä oon ollut 11-vuotias. Ei se niin kauhean aikaisia, mutta kuitenkin, että silloin jo niin oli jotain semmoisia ideoita niin päässä. Niin joo, että se rupesit säveltämään. Olisi kiva tehdä jotain omia juttuja. Et noi oli niin kuin semmoista. Sitten siinä oli sitä Ogelia niin kuin muutama vuosi eteenpäin. Ja... Kävit se kuitenkin Myllypurossa normaalisti koulua? Koulu, joo. Joo. Että oli niin kuin iltaisin sitten nämä vai iltapäivisin nämä? Joo, iltapäivisin. Ogelihan oli silloin, tota, tuolla oli kyllä koululla. Joo, sitä mä ajattelin. Ja siellähän päivisin ei voinutkaan pitää mitään näitä joo. Niin kuin opiston tunteja, joo. Vaan ne alkoikin vasta sitten. Sitten kun siellä loppukoulu. Niin, joo. Kolmen neljän aikaa. Ja mun vanhemmat oli tosi reiloja, ja ne ajoi mua aina sitten sinne Myllypurosta usein, koska mä en olisi kerinnut bussilla niin koulusta suoraan. Jollekin niin. Rumputunnille tai jotain tämmöistä. Sitten jompikumpi aina vei. Joo, ne ajoi usein sinne. Jos oli joku lyhyt juttu, niin ne saattoi odottaa kesällä autossa. Äiti korjasi aina kokeita siellä autossa, kun odottiin vaan tunnetta ja tällainen. Sitten kun mä olin vähän vanhempi, sitten mä rupesin mennä niin itsekseen. Mutta silloin ei ollut näitä poikittaislinjoja ollenkaan. Niin, että joutui aina mennä. Kautta, joo, niin, joo. Se oli niin tunnin reissu. Joo. Ja tota, sitten muistaakseni joskus mä olin vuonna 1974, sitten pari vuotta mä olin ollut, niin sitten mä menin tota, no niin, Matti Koskiaan. Joo. Ja tota, Matti oli mulle tosi tärkeä opettaja siis sillä lailla, että se osui semmoiseen saumaan just kun niin kuin nuori suht lahjakas kaveri niin kuin saa vähän kannustusta ja luulee olevansa jo aika hyväkin. Niin.
Niin mä otin pari, mutta niin takaisin. Jaa, että aloitapas nyt sieltä niin, alusta. Niin, tai että niin se vain nosti sitä rimaa sen verran, että mä huomasin, että antaisi vielä paljon opittavaa tässä omassa. Se avasi mun silmät tosi sellainen merkittävällä tavalla. Plus se, että niin, mä ajattelin rupesi soittamaan mulle kanssa levyjä, jatslevyjä ja näin, joita mä olin totta kai jo itse omasta kahdestani lähtenyt etsiä ja kuunnellut ja näin, mutta että se avasi mulle niin semmoista toisenlaista maailmaa myöskin. Ehkä jatshistoriallisessa mielessä. Joo. Se oli hyvin merkittävä. Ja sitten just tämmöinen teknisen osaamisen niin kun riman korotus, niin kun, että se selkeästi toi esiin sen, että sun täytyy osata tiettyjä juttuja, niin kun sä pystyt ilmaisemaan itseään. Niin se tuli niin kun hyvin selväksi. Joo. Ja se on erittäin. Se, niin, se oli vaan tärkeä opettaja, se tuli just sellaiseen. Sopivaan saumaan. Sopivaan saumaan. Joo, kauanko sä olit sitten Matin opettaja? Muistan pari vuotta munkin. Joo. Tosi tehokasta vuotta. Joo. Ja sitten 75 tai 74 lopulla, ei kun siinä 75 oli, niin itse asiassa mun aloitteesta, niin siinä oli minä ja sitten semmoinen trumpetisti Jarmo Lainanpuo, jotka aloitti itse asiassa tuon Okelin Big Bandin. Mm-hmm. Rasulla oli ollut niin kuin se koulun Big Bandi ja tota noin, niin me haluttiin panna kasaan siellä opistossa Big Bandia. Ja Kasa oli kauhean mustasukkainen siitä, kun me haluttiin laittaa opiston Big Bandin kasaan. Se ei ollut saanut vain siellä aluksi ollenkaan toista bändiä, mutta sitten se tajusi, että no niin, totta kai siellä pitää olla bändi siellä opistossakin. Niin, että sillä niin, tavalla se saa tunnettomuutta. Koska me perustettiin se sitten tietysti sillä lailla, että sitä johti Kai Backlund, joka oli muutenkin siis meidän opettaja, sellainen ei ikinä opettanutkaan mua tai monta muutakaan, ketkä tuolta oikeasti on tullut. Ja se Big Band oli sitten kans myöskin niin sellainen tärkeä, että mä kirjoitin sille biisejäkin sitten. Aha. 14-15-vuotiaana mä tein ensimmäisiä tuollaisia ison bändin sovituksia, josta sitten ei kuitenkaan tullut mitenkään mun erikoisala tai mitään semmoista, että mä en ole siitä ollut niin kuin niitä kauhean kiinnostusta loppujen lopuksi kuitenkaan just niin isolle opistolle tekemisestä, mutta siinä vaiheessa se oli tärkeä. Niin. Se oli siinä semmoinen, niin kuin semmoinen näytön paikka. Niin, ja siihen kerättiin siihen Big Bandiin semmoisia nuoria hyviä jatsmusasta kiinnostuneita soittajia. Et siinä oli nyt näistä tämmöisistä, ketä nyt tunnettaisiin tänä päivänä, niin siinä oli Erik Siikasaari soitti bassoa ja Peter Lerche soitti kitaraa ja Pepa Päivinen oli siinä saksofonissa. Ja jotenkin näitä sitten, ketkä nykyään opettaa täällä hotellissa, ne oli siinä päivissä. Se oli tärkeä semmoinen formi niin kuin saada omia biisejä esiin ja saada kokeilla niin kuin, musan säveltämistä ja soittamista. Ja sitten myöskin, että siinä oli vaativaa soitettavaa. Opinnointiluvusta. Joo. Harjoittelitteko te paljon tämän Big Bandin kanssa? No, se oli semmoista kerran viikossa. Niin. Ja sitten, jos oli jotakin esiintymisiä, niin pikkasen. No, oliko teillä paljon sen kanssa esiintymisiä sitten? No, ei hirveästi, sanotaan totta. Ei niitä hirveästi ollut. Muutamia keikkoja lukukaudessa. Joo. Mutta vuonna 1978 loppujen lopuksi, kun tavallaan se oli sitten jo niinku tiensä päässä, mun osalta se bändi esiintyi Porjats-festivaalilla. Se oli niinku se suuri. Huipentuma. Niin, suuri juttu muistaakseni, mitä me sitten tehtiin. Joo. Miten muuten sitten ihan silloin, sanotaan siinä alkuaikoina, kun sä rupesit soittamaan, niin mikä sun ensimmäinen julkinen esiintyminen oli? Muistat se yhtään? No, siis ensimmäiset kerrat mä oon soittanut koulun tämmöisessä iltavileissä. Niin. Joo. Ja koulun kevät juhlissa ja tämmöistä. Niin, että ne on ollut niin kaikki. Mutta sitten Okelin semmoinen oppilaskonsertti voi olla niitä ekoja. Mut ei, kun itse asiassa sitä ennen mä oon soittanut kyllä mun isän kanssa jonkun tämmöisen
tanssikeikka. Sellaisen viihde, mutta tiedätkö, kun jollakin ostoskeskuksella järjestetään sellaisia avajaisia niin, tai jotain seimapäiviä. Kesä tai sellaisia teemapäiviä, niin joo. Yksi semmoinen luultavasti on ollut, niin kuin, on ollut semmoinen eka. Ei kun nyt mä muistan, mikä on ihan eka. Joo. Se on kans isän kautta tullut. Isä lauloi semmoisessa niin pienessä mieskuorossa, jossa oli varmaan jotain 8 laulajaa vaan. Joo. Että ne oli tehnyt sovituksia tuommoisesta sen ajan pop-kappaleesta tai sitten jostain vanhoista tuommoista ikivihreistä. Joo. Ja koska mä olin niin nuori, niin se oli sellainen erikoisuus sitten. Niin. Mä soitin rumpuja niiden kanssa, niin että sillä oli mitään muuta instrumenttia kuin se kuoro. Pelkästään kuoro ja rummut. Ja se oli tuolla ravintola laulumies, mä muistan nyt joo. Joo. Silloin mä oon ollut just 10. Joo. Se on ihan ensimmäinen. No se on varmaan aika jännä. Joo, se oli tosi jännä. Joo. No, harjoittelit sä muuten sitten itseksesi kotona paljon. Joo. Että sä pystyt, ettei naapurit pistänyt hirveitä haloa tai... Se oli aina ongelma, koska me asuttiin kerrostalossa ja sitten just se huvittava juttu oli, että sit mä muutin pois kotoa, niin vasta sitten mun vanhemmat muuttiin omakotitaloon, jolloin olisi saanut soittaa. Niin. Sitä me asuttiin mun nuoruuden aikana kerrostalossa ja se ei koskaan kauhean hyvin käynyt se soittaminen. Kyllä mä soitin ihan kotona. Joo. Ja sitten kun 13-vuotiaana toiseen paikkaan, niin siellä mulla oli semmoinen soittohuone niin kerrostalon alakerrassa. Joo, kellarissa semmoinen. Joo. Et se ei nyt varmaan sitten sillä tavalla se enää häirinyt. Se ei kauheasti häirinyt. Joo. Se oli jatkuva sellainen huolenaihe kyllä, että joo. Naapurit sanoivat. Se on aina soittajan ongelma. Niin, varsinkin niin. Tällaisten instrumenttien. Joo. Että jotain pianoa ja kitaraa vielä pystyy, mutta niin, joo. Mut kyllä kaikki muut taitaa olla sitten. Joo. No joo, sä puhuit sitten tosta, että 78, että sun osalta alkoi tämä big bandi siellä sitten. Joo, mutta oikeastaan mä voisin mennä muutaman vuoden taakse. Joo. Ja mä sain niin kun sit muusikkokontakteja sitä kautta, kun Ogelissa soitettiin niissä joo. Eri bändeissä. Ja varsinkin tämmösen basisti Ilkka Hanskin kautta sitten tuli oikeastaan muutama kontakti siinä just vuonna 76, eli että mä pääsin tuohon Tapiolan big bandiin, sen aikaisen Tapiolan big bandiin. Nykyäänikö Espoo Big Band, mutta sen aikainen Tapiolan Big Band. Siitä oli lähtenyt niin kuin Tomi Parkkonen tavallaan pois, kun sillä oli niin paljon kaikennäköistä muuta. Keikkaa. Joo, keikkaa ja semmoista, niin se ei enää sitten viittinyt olla siinä bändissä. Niin siinä vapautui tavallaan paikka. Ja heti sitten saman tien Jukka Linkolan Oktetti, joka oli niin kuin itse asiassa muodostu soittajista, ketkä olisi niin Tapiolan bändissä. Joo, mutta et se oli sitten vain. Ja sama juttu, Tomi soitti siinä, eli mä perin oikeastaan Tomin pari keikkaa niin siinä samalla. Ja vuonna 76. Joo. Mutta se kunnia siitä, että miksi mä niihin pääsin, niin se oli nimenomaan se Hanski Nilu, joka tavallaan sit suositteli mua, koska me oltiin soitettu Ogelissa niin ihan vaan tällain jamin pohjalta soitettu kappaleita ihan kuvikseen. Niin meillä ei ollut mitään semmoista kiinteitä bändiä, mutta vaan kerättiin ihmisiä kasaan ja sitten soitettiin eri biisejä. Niin joo. Luvin vuoksi, että Ilu niin kuin siitä sitten. Joo, olis hän itse sitten tästä? Hän oli itse jo sitten Tapiolan bändissä ja Linkolan bändissä. Ja soitti siihen aikaan monissa muissakin bändissä hyvin aktiivisesti. Nyt hän on niin kuin tavallaan ollut pois 10 vuotta vammaa kuvioista. Mutta silloin soitti tosi aktiivisesti. Joo, no missä vaiheessa sulle tuli sitten tämmönen mieleen, että tuleeko tästä musiikista kokonaan sun elämän ura vai ei? Mä tiesin sen jo 14-vuotiaana. Ai sä tiesit? Joo, mä sanon mun vanhemmille jo silloin, että mä rupean soittamaan. Joo. Ja mä esitin niin radikaalia ehdotusta, heidän mielestä radikaalia ehdotusta, että mä jättäisin koulun keskikouluun. Joo. Koska mun tiedän, että mä sanon, että mä rupean soittamaan, että mä tarvii todistaa. Ylioppilastutkintoja. Mutta ne onneksi niin sen verran niillä oli niin kuitenkin sellaista selkärankaa, että ne sanoi, että kyllä sä saat luota soittaa, että siinä ei mitään meillä mitään sitä vastaan, mutta niin, kyllä sä kannattaisi tuo ylioppilastodistus kuitenkin hoitaa. Ja mä kävin sitten ylioppilaaksi ja mä oon kiitollinen siitä, koska mun mielestä se oli semmoinen, mulle semmoinen niin kuin jonkinnäköisen saavutuksen tunne, vaikka mä en
ikinä mitenkään arvostunutkaan sitä sen ihminen mun osalta niin. Sitä, että ylioppilaaksi tuli. Mutta että siinä oli kuitenkin sen, että no niin, nyt se on tehty. Että sainpahan tehtyä. Niin, se oli tärkeä. Joo. Että se olisi voinut ehkä jäädä painavaa omaa. Että siitäkin saa kiittää vaan. Joo. Joo. Se oli, mutta just tosiaan vuodesta 76 lähtien mulle rupesi tulemaan jo hirveästi niitä keikkoja. Mm. Et mulla oli niinku viimeisenä kahtena vuotena koulussa niin yli 200 poissaolotuntia. Ja ne oli kaikki niinku oikeastaan tämmöisiä keikkoja ja kiertoita ja joo. Tämmöistä jo siinä vaiheessa. Ja mä ihan sama kuin tämän Ogelin suhteen, niin mä satuin syntyä onnekkaiseen aikaan niin muutaman muun jutun suhteen. Ihan vaan sen, että oli niinku semmoista jatskeikkatarjontaa Helsingissä just siihen aikaan suht kivasti. Niin täällä oli semmoinen salakapakka, josta kaikki tiesi oikeastaan. Se oli tuolla Roballa, Robert 15. Ja perjantaisin siellä oli aina jatsilta. Että se ei ollutkaan muuten auki, se oli vain yhden päivän viikossa. Tämä oli ihan semmoiset niin itse semmoiset muutama semmoinen harrastajasoittaja, jotka käytti sitä tilaa niin treeniskämppänä. Ja sitten perjantaisin ne oli tehnyt sellaisia pöytiä ja se oli ihan pimeä sellainen kellaritila, mutta sitten myi vähän viiniä ja olutta ja joo. Kaikkea tämmöistä ja kympimakso, sisäänpääsmakso. Joo. Ja siellä soitti sitten kaikki sen ajan tunnetut suomalaiset muusikat ja mä pääsin just sen samaisen Ilkka-Hanskin kautta niin kuin sitten tämmöisen pianistin Vladimir Safranovin trio. Tai niin kuin, että me soitettiin sitten sen Vovan kanssa, niin kuin sitten ne oli mun semmoiset ensimmäiset niin kuin julkiset jatskeikat, josta mä sain sitten palkkaa myös. Niin, että maksukeikat. Niin, tavallaan. Niin just. Ja sitten just, ne oli, niin kuin, ne oli niin kuin selkeästi semmoiset, tai se oli sellaista niin kuin taidemusaa tavallaan. Mm. Siinä vaiheessa sitten. Joo. Se tuli just samaan aikaan näiden just tämän Tapiola-bändin ja Jukka Likola-bändin. Ihan itse asiassa ensimmäinen keikka oli just semmoinen Vladimir Safronovin trio-keikka siellä Salakapakassa. Joo. Ja sit tuli tämmösiä radionauha-juttuja. Aha, alku siinä vaiheessa tuli joo, näitä. Ja sitten Tapiola-bändi teki semmoisia koulukiertueita. Joo. Ja Likola-bändikin jonkun verran jotain semmoista. Ja sitten niistä kontakteista vähän tiellä rupesi tulemaan kaikennäköistä erilaista freelance-hommaa. Joo. Kaikennäköistä. Että vuonna 70, jos mä aloitin siinä Vovan, nämä kolme väliä oli 76. Mm. Sitten 77 mä olin vähän aikaa Paroni Paakkonaisen semmoisessa bändissä. Ja 77 sain myöskin ensimmäisen kerran niin kuin tilaisuuden soittaa tämmöisten ulkomaisten vieraiden kanssa. Ahala. Se oli merkittävä kanssa, koska ne oli tavallaan sitten toisessa mielessä niin tämmöisiä uudenlaisia kontakteja. Niin, ja siellä oli Pasunisti Slide Hampton, taisi olla ensimmäinen. Joo. Vuonna 77 tuolla Kuopion tanssia soi. Siellä oli sellainen tilanne, että siellä oli sekä Umo että Tapiolan Big Band soittamassa ja sitten me kommattiin sitten slidehansa. Ja sitten Ted Curson samana vuonna myöhemmin. Jaa. Ja sitten mä rupesin soittamaan myöskin sen, se oli niinku tavallaan Pentti Hieltä, sen pianisti Pentti Hieltä sen kautta sen kerran. Sitten mä soitin Hieltäisen Pennan kanssa vähän siinä. Joo, että vähän niin kuin yhdisteltiin näin eri soittajia. Sieltä. Siihen aikaan kaikkein eniten ehkä keikkoja soitti Esko Rosnelle, Reino Laine ja Chris Swint ja Tomi Parkkonen ehkä. Joo. Siihen jo mä yritin niin kuin pyrkiä kovasti. Rumpalina tunkea. Ja sitten onnistuitkin. Mm-hmm. Joo. No mites muistatko yhtään näistä ensimmäisistä
keikoista, että paljonko sä esimerkiksi siitä ensimmäisestä salakappakeikasta sait palkkiota? Olisikohan se ollut 100 markkaa? Joo, muistan sitten sellaisen, että kun me soitettiin Tavastia klubilla, niin silloin kanssa eskit se, että niistä se olisi saanut 150 niistä keikasta. Muistaisin. Joo, tuntuuko se silloin paljolta vai vähältä vai? Ei sitä oikein. Ei se paljon ainakaan tullut. Eikö se varmaan paljon ollutkaan siihen aikaan? Mä en yhtään tiedä noita indeksejä, että mitä se olisi, mitä se vastaa. Niin, ei tullut nyt, en ole koskaan. Päivän rahassa. Joo, siis noista palkkiista me puhuttiin äsken. Mutta niin. Mä en koskaan ajatellut sitä esimerkiksi, että mitenkä mä tulisin niin kuin pärjäämään tällä alalla, niin kuin tuossa taloudessa mielessä. Joo. Se musiikki ainoastaan melkein. Joo, että se ei ainakaan siinä vaiheessa. Mä en ole hetkeäkään sitä paitsi oikeastaan sen jälkeenkään miettinyt sitä. Niin. Mä oon ainoastaan ruvennut miettiä silloin, kun ensimmäinen lapsi syntyi, niin sit mä mietin, hetki, okei, mitestä? Nyt pitäisi jotenkin olla sit niin kuin sellaista tasasta tuloa. Että, niin. Että se musiikki on aina merkannut niin paljon, se on ollut niin sellainen number one. Niin, se on. Elämä jossain mielessä niin kuin tiettyyn pisteeseen asti pyörii ihan täysin sen ympärillä. Mm-hmm. Tavallaan, että se vaan merkkaa. Niin se, että kuulee niitä ääniä, kuulee niitä upeita soundeja, niin se on sellainen elämä, johon soittajat siis varmaan miljoonat muutkin ihan samalla ja kokee samalla, että siihen voi uppoutua niin täydellisesti. Joo. Se on niin upea elämys, niin, tuntana, niin sitä ei jotenkin ajattele sitten noita muita asioita ennen kuin ne tulee tällaiseksi jokapäiväiseksi elämän realiteetiksi. Joo. Joo. Eli sulla alkoi tulla näitä keikkoja sitten. Joo. Ja mä sitten sit seuraan. Oikeastaan, no sit mä irtaannan tästä Okeelista niin kuin selkeästi joskus jo silloin vuonna 76-77. Ja se oli niinku ehkä semmoinen selkeä, mistä mä en ollut kauhean mielessänikään, että siinä jo näkyi niinku sen niistä Okeelin puutteet niinku laitoksena, että niitä lahjakkaampia soittajia ja pisimmällä olevia soittajia ei mitenkään otettu huomioon. Se juttu oli tehty niin kuin alusta pitäen jo niin kuin sellaiselle tasapa. Niin kuin enemmän niin kuin sellaiselle koulutasoiselle tai koulutasolle yleensäkin. Joo. Et sitten se niin kuin sellaista korkeamman tason jatkokoulutusta ei ollut mietitty niin kuin ollaan. Kun siihen ei ollut ehkä niin kuin sellainen niin oikeat ihmisiä siinä olemassa. Joo. Ja sehän koko Okeelihan oli lähtenyt sillä, että siinä oli ne sen maan ykköskaverit aluksi. Niin. Mutta sitten ne putus pois. Joo, joo. Oikeastaan ihan ekan tokan vuoden jälkeen. Tai aina kuka jäi, oli Backlundin kai, joka panossa niin kuin Okeelissa, se on ihan ratkaiseva. Se on mun mielestä niin kuin koko Okeelin sisältö silloin alusta asti, niin se oli ihan Backlundin harteilla. Olihan siellä muutamia hyviä muusikoita totta kai, mutta että se sellainen, että miten sitä juttua niin pitäisi opettaa, niin se oli kaitsun se pääopettaja. Niin, että kaikilla on vaikka kuinka hyvä muusikko, niin ei välttämättä sitä pedagogista niin, taitoa. Joo, just että ei ole niin silloin kykyä panna niitä asioita pakettiin, että miten välittäisi sen oman osaamisensa. Niin kuin. Joo. No. No sä sait kuitenkin ilmeisesti aika paljon sitten kokemusta ja oppii tästä tapahtumisessa. No sekin, mutta kyllä mä ilman muuta sain Okeelissa, niin kuin mä sanoin, siis kyllä ne Kai Backlundin osuudet niin kuin siinä opetuksessa on hirveän tärkeä. Sitten mun pitäisi ehkä mainita yksi kolmaskin nimi, sellainen pianistiurkuri Paul Fagerlund, Ekke Fagerlund, joka oli Finlevyn ihan semmoinen sovittaja. Joo. Se sovitti iskelmiä ja sitten soitti tanssibändeissä, niin se opetti mulle pikkasen aikaa pianoa, kun mä sain ottaa pianon sivuinstrumentiksi sitten tietyn vaiheen jälkeen. Joo. Kun pääsi omassa instrumentissa tarpeeksi pitkälle, niin sain sitten sait toisen soittua. Niin. Ja sitten se veti semmoista bändiä, missä mä olin soittamassa. Se niinku just tämmöistä perinteisempää jazzmusaa. Joo.
toi niinku esiin. Me soitettiin sellaisia kappaleita ja niin poispäin, että sikäli se oli innostava ja kannustava niinku tässä jazz-mielessä. Mm. Joka oli tosi kiva juttu. Joo, just sait niitä tosiaan sitä perinteistä. Joo, sitä puolta myöskin, koska niinku semmoinen rock sen ajan niinku sellainen, mitä sanotaan, niinku fuusio, jazz-musiikka, jazz-rock, mikä oli silloin oppina, niin se oli se, sen tyyppisen jatsin kautta mä tulin niinku jatsmusaan. Joo. Että niin, tämmöiset yhtiöt kuin John McLaughlin, Mahavishnu Orchestra ja Chick Corea, Return to Forever oli silloin vuonna 1972 niinku just se sellainen uusi juttu. Joo. Ja se herätti mut niinku, itse asiassa mä muistan sen yhden levynkin, joka mut herätti niinku siihen, että tässä jatsmusassa on jotain, mitä mun täytyy tsekata. Mm. Ja se oli tällainen Mahavishnu Orchestran Inner Mounting Flame-levy, jossa Billy Cobham soittaa rumpuja. Ja silloin kun oli vielä levyjä ja CD:tä, niin toisen B-puolen ensimmäinen kappale alkoi rummuilla. Ja se oli eri tahtilajissa kuin neljällisessä saa. Se oli 98 tahtilaja. Ja niin, kerta kaikkiaan tässä biisissä tapahtui. Mm-hmm. Se oli niin jotain. Sitten mä ajattelin, että tämä kuulostaa upealta. On täytynyt tähän. Joo, että miten tämä tehdään, mitä tapahtuu. Että se oli sellainen, joka sitten silloin aikanaan herätti siihen. Mutta jos mennään takaisin tuohon kronologiseen järjestykseen, niin sitten mulla oli jo selkeästi niinku mä tiesin, että New York on niinku se paikka, jonne voisi mennä tätä musaa oppimaan. Eli se oli niinku, mulla oli jo päämäärän sen lukioaikoina, että kun mä vaan koulusta pääsen eroon, niin mä lähden New Yorkiin. Sitten just näinä vuosina, 1977-1979, niin mä sain soittaa sitten näiden ulkomaisten vierailijoiden kanssa aika paljonkin. Tai no sanotaan suhteellisesti paljon. Koska kuitenkin nuoriksi kaveriksi niin, paljon. Niin. Ja yksi merkittävä seikka tässä oli myöskin Porin jazz-festivaali, jossa vuonna 1977, mä olin ensimmäisen kerran käynyt kuuntelemassa siellä vuonna 1975, mutta sitten 1977 ensimmäisen kerran, niin mä en ollut keikalla, mutta mä pääsin jameihin soittamaan. Ja sillä lailla ehkä sitten vähän herätin jossakin huomiota. Sitten seuraava vuonna 1978, niin sitten me soitettiin Jukka Linkolan bändin kanssa siellä niin kuin semmoisena uutena suomalaisena kokoonpanona. Ja sitten siitä, tai kaikista niistä soittista, ketä nyt siellä oli, niin mulle annettiin sitten Pori Jatsin semmoinen nuoren tulokkaan tämmöinen kannustuspalkinto, joka oli jotain tosi vaativaa. Se oli varmaan 1000 markkaa, mutta ehkä silloin se oli vähän enemmältä. Kuitenkin se, ja se, eihän se raha siinä niin paljon edes merkkaa. Se merkkaa se kannustus niin tavallaan. Joo. Ja eli niin kuin mulle sillä lailla tärkeänä että tämmöisenä instanssina, ketkä niin kuin sillä lailla auttoi tai niin kuin, kelta mä sain niin kuin jotenkin tukea tai kannustusta, niin oli just siis kodin jälkeen niin kuin Ogeli ja sitten just esimerkiksi Pori. Joo. Pori Jatsipästi. Ja sitten samanaikaisesti niin Yleisradio, eli Matti Konttinen siinä vaiheessa oli semmoinen, joka niinku sellainen vähän tutkaili, että kerätään Suomessa näitä uusia soittajia. Ja sitten se Matti blokkasi niinku mut sit sellainen vuonna 1978, kun ne oli näitä tällaisia EBUn, Euroopan Yleisradioliiton jazzfestivaaleja ympäri, niin kuin tänä vuonna oli. Espoo-festivaali oli semmoinen, joka kyllä näistä EU-maista tulee. Niin silloin oli sitten Middelheimissa Belgiassa semmoinen festivaali, jonka tuli näitä bändejä. Ja Matti kysyi mun, että jos mä kasasin joku kokoonpanoja. Niin. Ja sitten se oli niinku mun semmoinen ensimmäinen oma kunnon. Mä olin soittanut kyllä omia keikkoja siellä salakapakassa. Niin. Ja ensimmäinen ulkomaan keikka oli Tukholmassa Paroni Parkkonaisen bändin kanssa vuonna 1977, Tukholman jazzpäivillä. Mutta tämä oli sitten niinku toinen vuonna 1978, mutta mulle ensimmäinen niinku
tavallaan bändinjohtajana. Ja enhän mä tavallaan mitenkään ollut valmis johtaa mitään bändiä, mutta kuitenkin mulla oli omia kappaleita. Sikäli mulla oli jonkinlainen konsepti, että mitä mä haluan esittää kylläkin. Joo, että itse säveltämiä kappaleita. Joo, ja mä toimin johtajana, mä valitsin niitä biisejä ja mulla oli selkeä kuva siitä, mitä mä haluan soittaa. Joo, ketäs teitä soitti siitä? No siinä oli Erik Siikasaari siihen aikaan. Joo. Ja Vladimir Shafranov ja Markku Johansson, niin se bändi. Se on hirveä ehkä heterogeeninen bändi, ne persoonallisuudet ei välttämättä toimi niin kuin sellainen yhteen ollenkaan, mutta niin, se nyt oli kuitenkin sellainen, joka osaltaan ehkä myöskin sit Konttisen Matin ehdotuksesta tuli kasaan. Se niin kuin sanoi, että no, se ja se ei ole ollut niin paljon näissä. Mä olisin ehkä itse asiassa ajatellut siihen päin niin enemmänkin fonistia, mutta koska nämä mun kaikki fonistit, ketkä oli niin kuin ehkä mahdollisia, niin ne oli ollut jo näissä Ebu-festivaaleissa niin kuin mukana. Ja sitten Markku tuli niin kuin sit luonnollisena sellaisena vaihtoehtona siihen. No Markkuhan soitti tosi upeasti siihen. Niin. Tuli laita instrumentti, joka mua mietitti. Niin. Ja Erik oli siihen aikaan myöskin toinen semmoinen nuori kaveri, vaikka Erika mua ehkä olisiko se 3 vuotta vanhempi. Se mun täytyy vielä kans mainita, että myöskin sitten Erikin isä Teuvo Siikasaari oli semmoinen kannustava tekijä, koska me oltiin tavattu näillä Ogelin leireillä Siikasaarten veljisten kanssa, Erik ja Ari. Joo. Niin mä kävin usein sitten niinku niillä kotona sellainen viikonloppuna, että mä menin sinne niin kuin yöksi oikein, ja me soitettiin vaan perjantai-lauantai, kun koulu oli niin ohi, niin soitettiin siellä Teon kanssa, ja kun Erik soitti bassoa, Ari kitaraa, niin meillä oli niin kuin bändi, ja sitten siinä oli, joskus oli eri pianista, ja niin, yksi semmoinen kaveri, joka sitten meni jo sitten musan kanssa tekemisessä, ja tämmöisiä eri, mutta se oli kans hyvin kannustava juttu, että Teon oli tosi kannustava tässä mielessä, se oli tavallaan kiva, kun me ajateltiin niin kuin musallisesti vähän samalla niiden kavereiden koko perheen kanssa. Ne oli kans, mä muistan, ne oli kans meillä kerran sellaisen samanlaisen viikonloppuun. siis niin kuin Erik ja Ari, että me soitettiin sitten niin koko viikonloppu. No soittiko sun isä silloin mukana? Ei, mun isä ei soittanut, kun se ei ole kuitenkaan niin kuin sellainen jatsoittaja ollut koskaan. Niin. Vaikka se tykkää ehkä improvisoida, mutta se on niin kuin sellainen enempi tanssimusiikki. Joo. Tykkään näistä musiikista, mutta... Mutta ei soita. Ehkä soittajana sillä tavalla pikkasen. Joo. Rajattuja. No, se tykkäs kuunnella tietysti, millä soittaa. Sehän on tietysti kannustavaa. Ja joo, mitäs... Joo, niin sä puhut näistä festivaaleista. Niin, että ne... Siinä vaiheessa alkoi niinku kypsyä sit se ajatus siitä, että mä todellakin lähden New Yorkiin. Joo. Ja koulu alkoi olla niin kuin loppuvaiheessa, niin sitten samaan syssyyn oikeastaan tuli mukavasti se, että Simo Salminen, johon mä olin tutustunut Tapiolan bändissä, niin oli ollut Amerikassa ja sai sitten keikan tuosta Jones & Lewis -bändistä ja lähti kiertoille silloin 1978. Elikkä sitten kun mun koulu loppui ja mä olin lähdössä New Yorkiin, niin Simo oli lähdössä samaan aikaan New Yorkiin. Joo, ja te lähdette sitten kimpassa. Me lähdettiin oikeastaan niin kuin kimpassa. Mä muistan itse asiassa, mentiinkö me samalla lennolla, mutta periaatteessa me oltiin ihan niin kuin, mentiin kimpassa ja asuttiin ensimmäiset viikot semmoisen saksofonistin Dick Oatesin kanssa, jonka Simo oli tutustunut. Niin, oliko Simo niin kuin järjestellyt sulle näitä tapaamisia ja muita? Ei, Simo järjestänyt yhtään mitään. Me oltiin ihan erilliset. Meillä oli ihan erilliset kuvat, koska Simo oli big band -muusikko. Mä olin taas niin kuin sitten jats pikkubändin muusikko ehkä enemmän, niin meillä oli ihan eri siinä vaiheessa siis. Niin. Niin mitä kautta sä olit nämä yhteydet sitten kuitenkin? No ne oli just näitä amerikkalaisia vieraita, kenen kanssa mä olin soittanut. Joo, sitä kautta ja niitä oli niin kuin just ensimmäisessä oli just Clyde Hampton, Ted Curzon, sitten Porissa. Niin sen jälkeen, kenen kanssa Porissa mä olin soittanut, niin sitten siinä oli just Frank Foster ja semmoinen Urkuri Rhodes Scott. Ja pianisti Jimmy Rolls,
se jäi mainitsematta kanssa, tässä on paljon juttuja, että on vaikea pitää kasassa. Niin, niin. Mutta että vuonna 1977 alkoi taas toi jatsravintola Groovy. Joo. Ja se oli myöskin merkittävä ja se osui myöskin hyvää saamaan mun kannalta, koska mä olin just kehityksen siinä vaiheessa, että mä olin niinku tarpeeksi hyvä niihin bändeihin, niin mullehän siinä oli töitä paljon siinä Groovissa justiin. Joo, että sulla oli keikkaa sitten. Niin. Ja se on hyvin olennainen vaihe, kehitysvaihe, että sai soittaa paljon. Mm. Ei ainoastaan just kotimaisten kavereiden kanssa, vaan myöskin sitä kauttakin tuli näitä tilaisuuksia soittaa ulkomaisten soittajien kanssa. Et Porista ehkä aina joka kesä sitten, mut kuitenkin, että Groovista myöskin. Grooviin tuli myöskin vieraita, jotka sitten, jollekka buukattiin sitten kotimaan komppi. Joo, joo. Ja Jimmy Rose, se pianisti, oli näistä sitten semmoinen merkittävä apu siellä New Yorkissa. Mm. Ja sitten kun mä menin New Yorkiin Simon kanssa, niin mä otin yhteyttä vaan näihin kaikkiin sitten tuttuihin ja puoltuttuihin ja niin poispäin. Ja just tää Jimmy Rose niistä oli niinku semmonen, joka heti sanoi, että joo, et tuu tänne, tuu kylään. Niinku se oli heti positiivinen, koska moni muuhan saattaa olla just semmonen, että ne sanoo, että joo, että sun pitäisi tulla New Yorkiin ja bla bla bla. Ja sit kun sä menet ja soitat niille, niin kuka hitto säkin tuot. Mutta Jimmy Rose oli yksi niistä, joka oli tosi positiivinen. Ja sitä kautta mä sitten pääsin soittaa Benny Goodmanin kanssa. Mä ihan vaan, se Jimmy oli menossa kylään Benny Goodmanin luokse ja se halusi niinku esitellä mut. Benny Goodmanin ja sit mä nopeasti lainasin rumpusetin jostain ja mä mentiin soittaa sinne. Ja samaan aikaan nähtävästi se, en tiedä oliko se nyt etsimässä ketään rumpali, mutta kuitenkin se tykkäsi siitä ja sitten mä sain myöhemmin pari päivää sen jälkeen sitten soiton. Tämä oli joskus heinäkuussa, niin elokuussa olisi ollut ehkä. Se oli hyvä semmoinen kannustus niin kuin tavallaan heti. Loppujen lopuksi mä en sit ikinä mennyt siihen bändiin sen takia, että mä en saanut sitä työlupaa niin kuin ajoissa. Ja mä en halunnut riskeerata, vaan mä sitten odotin sen työluvan kanssa. Ja mä en lähtenyt just nimenomaan siihen bändiin, koska mä ajattelin, että se on niin näkyvä bändi, että jos mä menen siihen ilman työlupaan, niin voi olla, että mä jään jostain kiinni. Niin se jäi niin kuin siltä osin, mutta se kirjoitti mulle hienot suositukset ja kaikkea tämmöistä. Että sikäli se oli niin avuksi. Joo. Koska mä en saanut sitä työlupaa silloin, niin mä tulin sitten vielä New Yorkista niin kuin 3 kuukauden jälkeen silloin takaisin. Ja Simo jäi sinne sitten soittelemaan freelance-keikkoja. Ja mä tulin sitten Suomeen, se oli vuotta 80, niin sitten mä soitin hirveästi freelance-keikkoja kaikennäköisten bändien kanssa. Täällä vaiheessa. Niin. Joo. Siinä oli just näitä Jukka Linkolaa ja joitakin Eero Koivistosen keikkoja. Ja sitten siinä vaiheessa mä myöskin sit pikkasen paremmin rupesin tutustua Esko Linnavalle, josta tuli mun tosi hyvä ystävä sitten paljon myöhemmin. Esko kanssakin joitakin keikkoja. Ja Veskuloori, niin joo, tosiaan Veskuloorin kanssa sillä lailla. Me soitettiin niin Esko, Pekka Sarmonto ja minä triona Veskun kanssa se kevät. Niin Että se oli niinku tavallaan jazz-trio plus Vesamattilainen. Laulu sitten. Niin, vaikka me sitten totta kai soitettiin jotain tämmösiä niitä Leinon runoihin sävelyttäjä. Niin just joo. Tai Helismaan tai jotain tämmöstä. Mut kuitenkin, että se oli niinku sellainen jazz-konsepti siinä. Joo. Aivan ihan mielenkiintoinen. Joo, se oli hauska. Niin, tommosia esityksiä. Sitten mä lähdin uudestaan vuonna 80 New Yorkiin. Ja sitten mä jäin niin 4 vuodeksi.
vuodeksi. 4 vuotta olit joo. Sitten. Mä tulin kesäisin aina soittaa Porias Festivalille ja muutenkin vähän lomalle. Sitten, mutta muuten mä olin siellä niin putkeen sitten joo. Noin 4 vuotta. Ja tota, Simo oli niinku, Simon moraalinen tuki oli erittäin merkittävä. Niinku just se, että kun hän oli jo tavallaan päässyt niihin kuvioihin kiinni joo. Hirveän hyvin. Ja siinä vaiheessa hän soitti Buddy Richin Big Bandissa jo. Niin se oli niinku semmoinen selkeä vakituinen keikka niinku ja näin. Joo. Ja tota, no, niin lähinnä sellaisessa mielessä siitä se oli just merkittävä, että mä niinku ajattelin, että no, jos Simo Klaara, niin kyllä mäkin Klaara. Joo. Ja purin hammasta vaan, vaikkei niinku aluksi ollut työtä varmaan ensimmäinen 1,5 vuotta oli tosi semmoista niin, toimeentulon rajalla elämistä. Mutta Ted Curson oli semmoinen tuttavuus sitten täältä Suomesta, joka heti sitten niinku sanoi, että joo, okei, että kaikki keikat, mitä mulla on, niin tuut. Mä pyydän sua. Ja eihän siellä paljon ollut, mutta kuitenkin se oli niinku taas semmoinen kanssa kannusti. Niinku just. Ja sillä oli hirveän hyvä bändi siinä vaiheessa. Semmoisia muusikoita, ketkä oli hirveän hyvin soittiin jo siinä vaiheessa. Ja tano, niin, niistä on sitten osasta tullut niinku mulle semmoisia pidemmän ainakin niinku tärkeitä. Siinä vaiheessa mä olin kyllä niin kokematon soittajana, että mä en tavallaan niin kuin, mulla ei ollut mitään asiaa niiden seurassa vielä. Mm. Että se oli tavallaan tosi reilusti Tediltä tehty, että se otti. Joo. Että täällä susta tuntuu, että sä olit hirveän hyvä ja sitten siellä aivan tuntui, oikein. Että joo, tehän mä olekaan. Joo, se oli niin kuin se selkeä syy, miksi mä sinne nytkin halusin mennäkin, koska mä niin kuin tiedostin sen, että tässä tekemisessä on uskomaton tasoero. Joo. Ja mä haluan päästä tuohon, mikä on tuolla. Ja tota, niin, tosiaan, siinä sitten tutustui niin nopeasti hyvin soittiin. Ja New Yorkissa oli se ratkaiseva niin erilaisuus, että kun siellä on niin paljon soittajia ja työtä niin suhteellisesti vähän, niin jokainen kuitenkin haluaa pitää sitä soittotaitoa yllä ja kehittyä ja niin saada kontakteja ja näin, niin ihmiset soittaa tämmöisiä jameja, siis huvikseen, ihan päivittäin, koko aika. Elikkä jokaisella soittajalla on melkein piano kotona. Se on se yleisin instrumentti, jota kaikki improvisoivat soittajat käyttävät. Soitat sä sitten pääinstrumentteja, mitä tahansa. Niin joo, mutta se piano on niin, kuitenkin. Niin sitten siihen on helppo lisätä semmoinen halpa rumpusetti ja ehkä joku halpa bassovahvistin. Niin sitten sä voit kutsua bändin kotiin ja soittaa. Joo. Eli tota, sitä niin kuin kaikki teki. Et vaan soiteltiin toisillemme, että tulisit sä ja kerättiin bändi kasaan ja soittiin huvikseen. Ja niitä oli todellakin ihan päivittäin. Että sai sitä sointokokemusta sitten niin. Ainakin. Ja tota, sitten niissä tapas just hirveästi tota, niin myöskin nimekkäitä muusikoita, kenellä oli töitäkin hirveästi, mutta nekin tykkäs soittaa kuitenkin välillä huvikseen. Niin. Että tota, no niin, se mentaliteetti oli niin kuin erilainen. Sitä Suomessa ei oikein niin paljon tehty. Kunnianhimot ei ole niin korkealla ja täällä niin kuin tykättiin, että ehkä että sit soittamisessa pitäisi jatkuvasti niin kuin sit saada palkkia. Mm. Ja sitten jotenkin ne ei vaan ollut, bändit ei ollut niin kunnianhimoisia, että ne olisi niin kuin tehnyt itsekseen sitä hirveästi sitä työtä. Se johtui just siitä, että oli sellainen suhteellisen pieni jatsoittajien porukka, joka oli niin kuin edistyi sitä sellaista kärkiporukkaa, niin sille porukalle ei ollut siinä vaiheessa vielä niin kuin kilpailua tulossa myöskään. Niin tavallaan kun ne pääsi siihen tiettyyn tasaan, niin sitten se jäi. Se, niin. Mutta New Yorkissa se juttu oli niin kuin toisen ja se oli hirveän kannustavaa. Ja sitten myöskin se sellainen, että kuinka soittajat niin kuin kommunikoi toistensa kanssa ja hengaili yhdessä ja vaihtoi ajatuksia. Ja, niin se oli niin kuin selkeästi erilaista, että mä tiesin jo siinä vaiheessa mennessäni sinne ihan keskustelujen pohjalla eri ihmisten kanssa, että niin mun ei välttämättä kannata mennä mihinkään kouluun, koska mä olin kuitenkin aika pitkällä soittajana. Ja siinä vaiheessa Berklee-koululla esimerkiksi oli jo niin huono maine sellaista niin kuin tämmöisten vähän snobimpien soittajien keskuudessa. Että se on niin tehdasmainen laitos, ettei sinne kannata mennä. Ja sitten just se, että kun sä oot kuitenkin Bostonissa, sä oot New Yorkista niin kaukana, niin sit sun täytyy kuitenkin tulla uudestaan New Yorkiin
ja lunastaa se paikka New Yorkissa. Joo. Tehdään työtä kahteen kertaa sitten jossain mielessä. Niin. Mä ajattelin, että mä menen suoraan New Yorkiin. Joo. Ja tota, no niin, katsotaan mitä tapahtuu. Ja sikäli se oli niin kuin, se kannatti mun osalta, että tota, mä opin hirveästi niiltä soit, ihan siis taas, ihan käytännön. Niin, ja henkilökohtaisesti keskustelut, me hengattiin yhdessä, me puhuttiin, oltiin pianon ääressä, puhuttiin jostain sointuvaihdoksista ja kaikkea tämmöistä, ja tota, no niin, mä kysyin pianisteilta juttuja, mä kysyin kerta tahansa, ja sitten rumpalit oli myöskin, se suhde oli sellainen, että sitten avoimesti annettiin informaatiota, että jos joku oli ollut jonkun oppilaana, niin, niin se antoi sen materiaalin, esimerkiksi jotain lappuja tai tällaista, joo, että kopioissa nää. Ja joo, että ei niin pantattu mustasukkaisesti niin, itselleen. Ei pantattu sillä lailla yhtään. Se, oli, se johtui just siitä, että niitä, niitä tota, yrittäjiä on siellä niin paljon, että jos sä oot tavallaan mustasukkainen jollekin, niin, niin sä saat saman tien olla niin kuin tuhansille mustasukkaisille. Silloin se muuttuu se asia niin kuin tosiaan toisella. Sitä yksiköisesti vaan hyväksyy sen, että kaikki kilpailee keskenään, mutta että se peli niin kuin on reilu. Joo. Eri tavalla. No sitten sillä sulle ilmeisesti tuli sitten myöhemmin työtilaisuuksia enemmänkin. Joo, joo. No sitten just ehkä puolentoista vuoden jälkeen niin kuin aukesi muitakin juttuja, kun sitten ihan tämmöisiä muutamia bändejä. Eikä se Ted Gersonin bändi oli yksi semmoinen, sitten muutamia laulajia komppasin. Tai soitinkin ne taustatriioissa. Ja tällaisia pikkujuttuja, privaattitilaisuuksia tai mitä tahansa. Joo. Ja sitten ehkä se semmoinen selkeästi ensimmäinen kiinteä bändi, mihin mä sitten liityin, oli tämmöinen Jack McDuff, Urkuri Jack McDuffin bändi. Ja siinä mä niinku sitten samalla sain kosketuksen, että se oli se mustan kansanosan maailmaa. Mm. Me soitettiin ihan hirveästi ja just sitten kun me lähdettiin jonnekin kiertämään vähän sen, niin, niin aika paljon just niitä tota, no, niin, mustia kaupungissa tai niistä mustissa kaupungissa olevia klubeja eri kaupungeissa. Ja tota, se oli ehkä jäljellä monessa mielessä, just siinäkin mielessä, että se tyyppi, se Jack McDuff oli hirveän niin, tota, niin, tiukka ja ankara, sellainen tyypillinen amerikkalainen bändiliideri, koska siellä systeemit on ihan erilaisia kuin Euroopassa. Euroopassa ollaan hirveän demokraattisia ja otetaan huomioon humaaneja, otetaan huomioon toinen lähemmäinen. Mm-hmm. ja bändeissäkin niin kuin se, ne asiat, miten ne päätetään, niin se on ehkä enemmän semmoista yhteistä konsensusta kuin se, että yksi välttämättä määräisi, miten asiat on. Siellä se toimii niin kuin ihan toisella lailla. Bändiliideri, se määrää mitä tehdään. Se palkkaa ja soittajat, se erottaa soittajat. Joo. Ja se määrää sen materiaalin, mitä biisejä soitetaan tai näin poispäin. Niin siinä mä sitten niin kuin aika konkreettisesti jouduin paikkaamaan joitakin osaamisen puutteita. Just koska se osoitti ne niin selkeästi niin kuin tavallaan hyvin suoralla ja niin kuin semmoisella karkealla tavalla, että tänä niin mä lähdin itkukurkussa monesti niin kuin joku keikan tai harjoituksen jälkeen kotiin, mutta mä opin, mä puhuin hammasta niin, ja mä treenasin ja mä sanoin, että mä näytin tälle jätkelle. Joo, että kyllä ja mä osaan tota, vielä. Niin, ja tota, sillä tavalla sitä oppii, että se oli ehdottoman hyvä kokemus jälkeenpäin ajattelin. Silloin sitä niin kuin, se oli tosi ankeeta. No kauan sä hänen kanssaan kiersit? No, tai 6 kuukautta, 1,5 vuotta. Joo. Eli meni hirveästi itse asiassa siinä aikana, kun mä olin niin kierretty, että se oli lähinnä sitä itärannikkoa ja pikkasen keskilänttä. Niin kuin. Joo. Mutta esimerkiksi otettiin nykissä paljon siinä ympäristössä. Ja näin. Mutta kiva puoli siinäkin kaikessa oli se, että jotkut ne Harlemin klubeista, niin ne on aika semmoisia rentoja paikkoja, niin sinne tuli hirveästi sitä ihmisiä niin
jammaamaan tämmöisiä kuuluisia soittajia, kenen kanssa mä sain sitten soittaa hyviä tavoitteita. Ja tota, osa niistä, ketkä oli ollut mullekin sellaisia suuria, mä voin sanoa idoleita, mutta kuitenkin sillä lailla kerkän musasta mä olin tykännyt hyvästi. Joo. Se oli hieno kokemus. Ja just semmoista tietystä niin kuin rumpalin roolista mä opin aika paljon ehkä siinä, semmoista niin kuin taimisoitusta, siis rytmisistä asioista. Onko tärkeä on pitää kasassa tiettyjä juttuja just rumpalille, että kun mä olin soittanut muita instrumentteja, siis pianoa just, ja mä tiesin musiikista ehkä enemmän kuin mitä mä osasin teknisesti soittaa siinä vaiheessa, niin just nämä vuodet oli niin kuin ratkaisuja semmoisia, että mä huomasin, että se ei riitä, että mä tiedän, vaan mun pitää soittamalla osoittaa se. Ja mun soitissa pitää olla niin kuin sitä tiettyä energiaa ja semmoista tota, niin, taiteellista sisältöä, mikä tekee siitä voimakkaan. Joo. Ja noina vuosina niin kuin, siis just soittaminen selkeästi tota, niin kuin nousi taiteeksi. Et sanotaan, että mä vielä, kun mä soittelin silloin 18-vuotiaana keikkoja jopa niin kuin omalla nimellä tai näin, ja mä olin tehnyt niitä biisejä ja näin, niin se oli siinä vaiheessa ehkä kuitenkin vielä semmoista, että sitä vaan tykkäs musiikista ja halusi tehdä. Oli niin kuin, oli kiva tehdä. Se oli kivaa, niin. Ja siihen oli selkeä semmoinen palo ja halu, mutta sitä ei vielä niin kuin yhdistänyt sellaiseksi niin kuin selkeästi, että mä sanon jotain tällä taiteella. Mm. Se tuli sitten noiden, niin kuin, noiden vaikeuksien kautta niin tietysti mielessä, että sä tiedostat, mitä joku nuotti merkkaa. Sä paitsi ne nuotin taakse niin kuin enemmän sanomaa. Joo. Että se oli mulle niin kuin ehkä olennaisen tärkeä läksyä noiden vuosien edestä. Ja just hirveästi paljon semmoista osaamista, vaan se tason nousua, jonka kautta niin kuin itseluottamus kasvaa huimasti. Ja sitten mä soitin semmoisen ihan toisenlaista musiikkia, semmoisen Dave Samuelsin ja Paul McCandlessin kanssa. Se oli tämmöistä enemmän tämmöistä eurooppalaistyyppistä musaa, joka ei ole niin sellaista niin kuin rytmisesti groove. Se oli tämmöistä niin kuin musaa, joka yhdistää hyvin usein tämmöiseen ECM-levyyhtiöön, niin kuin se on tietty sauni. Ja tota, sitten sen kautta tutustuin taas moniin muusikoihin myöskin, jotka sitten tähän asti on tosi tärkeitä tuttavuuksia. Noin ehkä niin kuin alussa semmoisia. Sitten mä ruvasin pikkasen soittaa myöskin big bandissa. Tuurasin semmoista tosi kaakioisia Lutavakin Big Bandissa pari kuukautta. Että se olisi Joey Barron, mistä kuukaan. Siinä sai vähän semmoista sikäläistä tuntumaa. Niin, ja sitten myöskin samalla lailla sitä niin kuin semmoista kokemusta, että miltä tuntuu niin kuin soittaa sellainen pikkasen vaatimusten paineiden alla. Ja sitten kun on vieressä 15 kaveria, se on silloin, kun sä teet virheitä niin kun, ja 15 kaverin jäätyy vähän tosiaan. Sen, että miten sen klaaraa, miten sen kestää. Tai että just se, että jos, tota, niin, jos sun soittaa ruveta arvostelemaan, että sanotaan, että sun pitäisikin soittaa toisella lailla. Ja, niin kuin semmoisessa tilanteessa, kun Gramas bändissä soittaa noin paljon ihmisiä. Ja. Se on tietty erilainen paino kuin että jos se olisi kvartetti vaan. Mm. Kyllä. Moni noista niin kuin, asioista, jotka mä opin niin kuin mielestäni niin kuin siinä kautena, niin ne liittyy ei musiikillisiin yksityiskohtiin, vaan just tämmöisen niin toisenlaista elämää ja kasvamista ihmisten kanssa ja kykyä niin kuin, tuoda toimia erilaisissa tilanteissa, että saa niin kuin itseluottamusta. Mm. Joo, että ei ihan pelkästään musikaalista, vaan yleensä kaikkea elämän kokemusta. Mm. Se oli ihan erittäin tärkeä. Joo, eli sä olit siellä semmoinen 4 vuotta ja sitten tulit Suomeen. No, mä tulin Suomeen vuonna 1984.
Ja oikeastaan ehkä suurin syy, miksi mä tulin oli loppujen lopuksi, että mä olin jo kimpassa mun vaimon kanssa silloin ja me mentiin naimisiin sitten vuonna 1984. Joo. Se oli ollut semmoista niin kaukorakkautta, mutta hän on lentoimata kuitenkin, että mikäli me nähtiin usein. Niin, että hänellä oli sitten lentoja sinne, joo. Joo, mutta että se oli se yksi tärkeä syy. Toinen tärkeä syy oli ehkä se, että mä näin sen myöskin, että tietyt asiat, joita mä haluaisin saavuttaa, niin ne veisi vielä kauan aikaa, koska ne ei ole liittyväisiä välttämättä siihen, että kuinka hyvin saadaan soittaa, vaan siihen, että kuinka hyvä PR-ihminen saattaa, ketä sulla on niin kuin apuna kanssaramassa itse asiassa. Se tyyli on erittäin aggressiivinen Amerikassa. Ja musta yksikästi ihmisenä ei ollut ihan sellaiseen. Mä niin kuin tavallaan halusin, että jos mä soitan näin, niin se pitäisi riittää. Että ei mun tarvitse enää puhua sitten niin, siihen päälle, niin, että mutta kyllä se on niin kuin elämän realiteetti myöskin, että totta kai se täytyy niin kuin mainostaa itseasiassa. Niin. Mutta ja se on se jotain, mitä mä tietysti kanssa opin myöskin siellä, mutta että se oli ehkä yksi semmoinen idea, mikä mulla oli, mikä sitten oikein mielettävä tavallaan toki, että jos mä tuun Eurooppaan, niin mulla olisi silti vielä mahdollisuus soittaa niiden amerikkalaisten tuttujen kanssa ja saada niin kuin tavallaan hyvät puolet molemmista maailmoista. Joo. Mä olisin kuitenkin Suomessa, mikä on sun kuitenkin kotimaa. Ja sitten kaikki ne juuret, niin kuin tässä ystävät ja näin, ja sitten kuitenkin saisi soittaa. Niin. Ja se rupesikin sitten toimii suht kivasti, että vuonna 1985 mä rupesin soittaa sitten semmoisen Bob Rockwellin, semmoisen saksofonistin kanssa, joka oli amerikkalainen, mutta oli muuttanut Kööpenhaminaan siinä välissä. Ja sitä kautta siitä aukesi niin kuin Tanska noin niin kuin maana mulle ja sen muusikot. Ne rupesi pyytämään mua hirveästi sitten eri projekteihinsä. Mähän olin sitten soittanut tietysti eri festivaaleja niin kuin omien bändiini kanssa ja joskus sellaisissa projektityyppisissä bändeissä, että ihan vaan joku promoottori pistää kasaan bändin ja soittaa yhdessä tilaisuudessa. Rumpali sieltä, basistin tuolta niin, ja yhdelle festivaalille tai jotain. Joo. Mutta että sitten se tanskalainen kuvio niin kuin sitten aukesi ja sieltä tuli hirveästi kontaktia myöskin ehkä tähän päin vasta. Ja sitten mä aloin myöskin soittaa sellaisen Steeplechase-levyyhtiön levyillä, koska se on tanskalainen ja semmoinen Nils Winter, joka omistaa sen firman ja tuottaa ne levyt, niin se tykkäsi mun soittaa, niin se rupesi pyytää mua eri levytyssessioihin sinne sitten. Ja silloin joskus vuosina 1985-1987, niin olisiko nyt viidellä kuudella levyllä soittamassa. Tanskalaisella? Niin, tai ne on amerikkalaisia ne artistit, mutta se on tanskalainen levy-yhtiö, kenellä on maailmanlainen. Joo. Jakelo. Että siellä on just Bob Rockwell ja kitaristi Doug Rainey, Chet Baker ja sitten semmoinen pianisti kuin Joe Bonner ja Thatcher. Niin, siis sitten Tanskasta jatkaa, niin sitten niitä oikeastaan, mä etin ehkä mainitsematta sen yhden semmoisen virstanpylvää siitä New Yorkista, eli se oli mun ensimmäinen levytys. Aha, joo, sitten. Jonka mä tein vuonna 1983, että se tuli ulos 1984, eli just silloin kun mä muutin takaisin, niin kun se osui niin kun just hyvin sitten siihen. Ja se oli niin kun, mä tein sen ihan Amerikassa. Amerikkalaiset muusikot soitti sen New Yorkissa, mutta mä sain kuitenkin tukea siihen Lusekselta sillä, että se oli niinku tämmönen Finlevyn Polydor alamerkillä niinku ulostunut levy. Ja siinä oli just sitten näitä tuttuja, kenen kanssa mä vieläkin soitan, eli just tää Dave Lehman, kenen kanssa sattumalta mä olen nyt ollut soittamassa paljon. Jaa. Ja Randy Brecker ja Bob Minter ja Bill Frisell ja Dave Samuels ja Michael Forman. Ne on kaikki semmoisia soittajia, kenen kanssa mä oon vieläkin tekemisissä jossain mielessä.
Nehän on tässä levyllä mukana. Ne on kaikki tässä levyllä, joo. Ja tota, ne oli sitten semmosia kanssa, kenen kanssa mä soitin New Yorkissa. No sitten kun, mä muutin tosiaan Suomeen, niin sitten osa näistä kavereista just rupesi pyytämään mua sitten semmosiin projekteihin, mitä ne teki Euroopassa. Joo. Et sikäli se, mitä mä toivoin, niin että et säilyisi niin sen Suomen muuton jälkeenkin, niin se toteutui niin jossain mielessä hyvin kivalla tavalla. Ja tota, että Suomeen tullessa, niin mä rupesin soittaa tietysti suomalaisten bändin kanssa ja perustin oman bändin, joka sitten soitti 84 Porin Jazz-festivaalilla semmoisen niin suomalaisena pääesiintyjänä. Ja sitten me soitettiin festivaaleja Italiassa ja Ranskassa ja Detroitin ja näin. Ja sitten soitin tietysti monien muiden suomalaisten kokoonpanojen kanssa. Mutta sitten rupesin just entistä enemmän soittaa näiden, ulkomaisten bändien kanssa. Ja niistä ehkä merkittävämpinä sitten oli semmoinen 86 vuonna, kun mä soitin Randy Breckerin, trumpisti Randy Breckerin bändissä. Ja me soittiin semmoinen iso kesäkierto, missä soitti kaikki tärkeät festivaalit läpi Euroopasta ja muita keikkoja. Niin, se oli semmoinen ehkä semmoinen merkittävä niin kuin näkyvä juttu, mistä mä sain sitten monessa mielessä niin kuin huomiota niin kuin soittajien keskuudessa, että sitten mediassa ja sitten just tämmöisiä niin kuin rumpalilla on aina näin. Tai mitä sen sanoisi, siis että rumpaleilta usein kysytään näitä tämmöisiä niin kuin instrumenttia ja mainostusdiilejä. Joo. Koska rummut on sellainen instrumentti, mitä myydään hirveästi amatööreille myöskin. Kyllä. Se on vähän sama kuin kitara. Joo. Että fonistit ja trumpetit, niin usein niille tämä maailma ei ole sillä lailla yhtä helppo. Niitä, tai just tämmöisiä rumpudiilejä mä sain sitten siltä tavallaan sen kiertueen. Niin poikkimena. Niin, ja se auttaa hirveästi just sitten tämmöisissä ulkomaisissa kontakteissa ja keikoissa, että mun ei tarvinnut sitten sen jälkeen ottaa omia rumpuja esimerkiksi, kun mä lähdin jonnekin vaan. Siellä on sitten aina toimitettiin. Rumpufirma hoitaa, niin, ja se vaikuttaa hirveän paljon, niin kuin vaikka siitä ei mitenkään sellaista rahallista hyötyä sen ihminen välttämättä suoranaisesti olisi. Joo, mutta paljon vaivaa säästää. Niin, paljon vaivaa säästää, ja sitten saa rummut ja joo. Symbaalit ja niin poispäin. Joo. Et se oli sikäli niin myöskin tulevaisuuden kautta niin merkittävä. Ehkä niin kuin status vaan nousee. Ehkä, niin. Niin. Se on yksi sellainen tärkeä juttu jossain mielessä. Ja sitä kautta voi myöskin sitten yrittää tehdä niin kuin enempi omia juttuja. Saa itse luottamusta siihen, että tarjoaa omia juttuja, koska tavallaan voi olettaa jo, että jotkut ihmiset tuntee sut, niin se on helpompi tarjota sitten. Niin, Vuonna 1985 mä olin tehnyt sitten semmoisen ensimmäisen tämmöisen vähän kunnianhimoisemman kiertueen, missä oli kokonaan mun bändi, amerikkalainen bändi ja mun bändi. Että semmoinen oli kaikki amerikkalaiset, soitti Randy Brecker, Bob Mintzer, Jeff Andrews ja Mark Copeland. Soittiin Tanskassa ja Suomessa. Jatkuvasti mä niin kuin tein niitä biisejä myöskin, vaikka ehkä toisaalta jatkuvasti myöskin se suuntaus alkoi mennä siihen, että mulla oli kysyntää soittajana nimenomaan rumpalina niin kuin paljon. Että ei sitten välttämättä aika riittänyt. Niin, tavallaan. Ja jotenkin sitten, en tiedä, onko mä sitten vaan kokenut sen niin mielettömän työlääksi sen omien projektien tekemisen. Että, ja just siksi, että mulla ei ole kuitenkaan niinku sellaista välttämättä pakkoa soittaa omaa musiikkiin. Et sä voit hyvin soittaa muitakin. Mä tykkään soittaa monikin musiikki. Se mun ilmaisu on enemmänkin siis soitossa. Ja sit vasta toissijaisesti niissä sävelyksissä. Joo. Näitä ehkä se johtuu siitä. Joo. Aika kuitenkin sulla niitä sävellyksiäkin on paljon. Joo, ja se on mulle ehdoton semmonen tärkeä joo. Niinku ilmaisukeino. Mut että soitto on näin jälkeenpäin voi sanoa, että se on niin se kaikista tärkein. Niin, joo.
mitäs sitten, no kotimaassa, jos voisi sanoa jotain tästä niin kuin opetusurasta, niin se alkoi tavallaan just sillä tavalla sitten, että kun mä tulin tänne, niin mut pyydettiin ihan vaan ottaa muutama rumpuoppilas Siviksen. Silloin 84. Joo, joka siihen aikaan se olisi niin kuin alkanut jo 83 sillä tavalla, että Kai Backlund niin kuin väliaikaisesti veti sitä. Ahaa, että hän oli välillä niin kuin pois tuolta oikeellisesti. Itse asiassa ei ollut edes pois oikeellisesti, vaan hän hoiti molempia. Molempia yhtä aikaa, niin. Joo. Ja tota, no niin, sillä tavalla mä niin kuin tulin tutuksi vähän sen koulutusohjelman kanssa. Se oli hyvin alkutekijässä tietysti silloin tota, no niin. Oletko sinä ollut Siviksen kanssa missään tekemisissä aikaisemmin? En. Et mitenkään? Mä en ole koskaan opiskellut klassisia instrumentteja. Siis en lyömäsoittimia enkä pianoa. Joo. Et mä totta kai pidän klassisesta musiikista ja kuuntelen sitä sillä tavalla kuin kuka tahansa. Mutta mut se on mulle niinku enemmän sellainen analyyttinen kokemus. Mä en saa siitä musiikista sinänsä sellaisia niinku voimakkaita tunnelatauksia johtuen just siitä rytmiikasta. Se, mikä puuttuu, se yksi tärkeä elementti. Kaksi juttua, mitkä mulle on tosi tärkeitä, on se rytminen elementti ja sitten tällainen blues-elementti, blues-sävy. Ei niinkään semmoinen alkukantainen blues, vaan yksinkertaisesti että se blues-sävy, mikä ilmenee jazz-musiikissa. Eli kun mä kuuntelin klassista musiikkia, se on enemmänkin, että mä arvostan jotain äänenkuljetusta tai orkestrointia tai joku kuulostaa hienolta, mutta se ei sillä lailla saa kylmiä väreitä, niin kuin tota, niin vaikka jos pantaisi tuohon Herbie Hancock-leviä, niin se ei sitä kuin pari sekuntia. Niin ja tota, siinä on se ratkaisen ero. No joo, että sitten sillä lailla tuli tuohon Sivis-juttu pikkasen niin kuin kiinni ja sitten mä tuurasin jonkun semmoisen tunnin, semmoisen workshop-tunnin, niin että mä opetin improvisointia siellä. Joo. Ja tota, sen tuloksena, niin kun, sitten kun mä huomasin, että hetkinen, että eihän täällä ole opetettu niitä asioita ollenkaan. Eli mä olin aika ankara silloin niille tunnille ja mä niin kuin ihmettelin, että mitä te oikein olette tehneet. Eikö ne kuulit osaa mitään? Niin, no kyllä ne osasikin. Siis ei se välttämättä, ja olihan ne kauhean positiivisia kavereita ja lahjakkaita ja vaikka mitä, mutta mä niin kuin huomasin, että siinä ei ehkä ollut semmoista näkemystä nyt siinä touhussa. Sillä tavalla kuin mitä mä kuvittelin, että siinä olisi pitänyt olla. Koska mulla oli taas niin kuin kokemus kuitenkin amerikkalaisistakin tommosista vastaavista jatkuvioista. Mä olin ollut soittamassa semmoisessa yhdessä pikku sextetissä, joka teki tämmöisiä opetuskeikkoja myöskin siellä. Siis kyllä ne kaverit varmasti, ne opettajat yritti tehdä parhaansa totta kai, mutta sitten siinä oli kuitenkin sellainen uusi asia, jota mä rupesin tekemään, ketään kukaan muu. Opettaja improvisointia ja yleensäkin jatsoittua sillä tavalla, että se oli enemmän käytännönläheistä ja oli just niiden seikkojen kanssa tekemisissä, mitkä todellakin vaikuttaa siihen, että se soittoilmaisuu. Että se aikaisempi opetus ehkä oli pikkasen teoreettista. No, sitten muutama näistä oppilaista oli nähtävästi tykännyt siitä tunnista niin paljon, että sitten kun se oli se sellainen lehtoraatti, mikä niillä oli jo perustettu vuonna 1983, se oli niin kuin avoinna. Sitä oli vaan pitänyt niin kuin virkaa tekemänä Kaitsuja, Backlundin Kaitsuja ja sitten joku muu. Niin, sitten Lasse Rajamaa, sen aikainen vararehtori, nykyinen rehtori, niin otti muuhun yhteyttä ja pystyi haastatteluun tai juttelemaan vaan, että olisiko mä kiinnostunut niin kuin, ottaa sen ja hoitaa niin kuin sitä lehtoraattia ja ruveta niin kuin suunnittelemaan sitä jatsosasta niin kuin vastaamaan siitä. Ja suoraan sanoen mä en ollut kiinnostunut opettamisesta niin kuin siinä vaiheessa tippui. Niin, vaikka mä tein klinikoita, semmoisia lyhyitä yhden kahden päivän. Ja mä olin ollut Tanskassa opettamassa semmoisilla leireillä, joita siellä on ollut jo vuodesta varmaan 71 tai 2, jotka on tosi hauskoja. Niin en mä pidin siitä, mutta mä en niin ajatellut ottavan tämmöistä
No sitten kuitenkin se sai mut yli puuttua, koska ne ehdot oli aika hyvät. Ja... Niin, että sä pystyt kuitenkin vapaasti tekemään sitten omia juttuja. Joo, joo. Että, no niin. Ja mä ajattelin ennen kaikkea sitä, että jos en mä ota tätä, niin tää menee nyt sitten jollekin muulle, kuka ei ehkä tee sitä niin hyvin, koska ne oli jo siinä vaiheessa kysynyt muistaakseni muutamalta, ketä mäkin ajattelin, että olisi ollut hyviä tyyppejä johtamaan sitä. Ja ne ihmiset, joiden nimin, että mä mainitsin, niin tota, ne oli kieltäytynyt just samalla perusteella, että ne halusivat tehdä niinku omaa musiikkiaan ja ei ollut kiinnostunut niinku opettamista niin paljon. No mä ajattelin sitten taas sitä just tätä vastuuta, että ensinnäkin nyt mä siinä vaiheessa olin päättänyt, että mä muutin takaisin Suomeen. Mä ajattelin, että mä en ikinä kuitenkaan lopullisesti muuta minnekään muualle. Niin, että sä olisit nyt jo pysyvästi muuttanut takaisin. Joo. Et mulla on aina ollut ideana se, että joskus menisi niinku vuodeksi tai puoleksi vuodeksi Amerikkaan, mutta mä en vieläkään tehnyt sitä nyt perään tulleen näin, että mä oon ollut vaan lyhyempiä aikaisia. Joo. Joka tapauksessa, että se olisi niinku tavallaan sitäkin, että mä ajattelin, että tulevaisuudessa se olisi kiva, että jos täällä olisi hyviä muusikoita, kenen voisi soittaa, nyt mä voisin vaikuttaa siihen. Jos niin, että sä pystyt opettamaan niin, hyviä muusikoita. Niin, opettaa, niin. Ja, tota, ja tosiaan, ja mulla oli sitä opetuskokemusta siinä vaiheessa just näistä lyhytaikaisista jutuista, niin mä olin sen vastaan sitten. Ja sitten samaan aikaan niin kuin Umossa tapahtui muutoksia, niin Tesco Linnava oli pyysin mua Umoon rumpaliksi. Joo. Samaan aikaan. Eli kun ne 2 vuotta, mitkä mä olin Amerikasta tullessa, niin ollut Suomessa, niin oli ollut sellaista niin kuin suht hiljasta verrattuna ehkä aikaisemmin. Niin sitten yhtäkkiä mulle tuli hirveästi töitä. Mulle tuli 2 tämmöistä vakituista duunia plus sitten vielä kaikki freelance-keikat. Mutta mä otin ne ihan mielelläni vastaan. Siis ne oli haasteellisia ja tota, todella tärkeitä. Työnä jälkeenpäinkin voi sanoa. Et, tota, silloin kun menin Umoon, niin sittenhän siinä oli mun vanha tuttu Simokin, joka oli muuttanut aikanaan sitten taas aikaisemmin mua vielä takaisin Suomeen. Ja totta kai kaikki soittajat oli niinku sellainen vanha tuttu, että ei siinä mitään. Niin sitä. Sitten se oli niin kuin myöskin loogista yhdistää näitä Umo-juttuja ja sitä Sibelius-akatemian asiaa, koska kaikki vieraat, ketkä tuli sitten myöskin opettaa sinne vierailijopettajaksi. Se oli yksi sellainen ratkaiseva juttu, mitä mä tein niin kuin myöskin Sibiksessä, ei jäänyt sitä mun opetuksen sisältö, mutta se, että ennen mun tulemista sinne siellä oli ollut niinä 3 vuotena vaan 1 ulkomainen vieras. Ensimmäisenä vuonna, kun mä olin siellä, niin siellä oli 20 vieraksista. Joo, että sulla oli niin hyvät ne suhteet niin, sitten. Ja nopeasti. Ja myöskin just se, että nopeasti mä sitten lähdin puhumaan niin kuin rahaa sille laitokselle. Ja yksinkertaisesti vaan niin kuin selittämään, että mikä tässä on tärkeää nyt. Että ne ymmärsivät. Ja semmoinen sanottava, että Sibiksessä on aina ollut niin kuin tossa mielessä fiksuja. Siitä huolimatta, että niillä on ollut ennakkoluuloja tätä musiikilajia kohtaan, niin ne on kuitenkin sitten, ne tässä on voinut keskustella tuollaisesta asioista. Ja ne antoi meille, mulle lähinnä siinä vaiheessa, niin hyvin vapaat kädet. Ja sitten myöhemmin, kun mä yritin sitten haalia siihen niin kuin vastuulliseen porukkaan niin kuin enemmän ihmisiä, niin sitten se vastuu myöskin niin kuin pystyttiin jakamaan. Niin. Ja sait aika hyvin sitten niin kuin määrärahoja lisää porukan hommaamiseen. Joo. Hiljalleen. Siis rahapulassa on aina ollut siinä mielessä, niin, no, se ei ole niin kuin kehittynyt se puoli sillä toivotulla tavalla. Se johtuu osalta siitäkin, että mäkin olisin voinut tehdä sen asian, sen puolen tästä hommasta paljon paremmin. Mutta koska mä oon kuitenkin ensisijaisesti taiteilija, niin sitten mä en koskaan halunnut antaa niin kuin siitä niin paljon periksi, että mä olisin todellakin hypännyt sille toiselle puolelle ja ruvennut tämmöiseksi hallintoihmiseksi. Joo. Että jos mä olisin ollut sellainen, niin mä olisin epäilyt, että olisi saanut enemmän aikaa tuossa mielessä. Mutta mulle oli tärkeää niin tietysti vain itse se musiikkia ja se opetetaan oikeat asiat, että saadaan niin koulutettua
uusi nuori polvi, joka pystyy viemään niin suomalaisen musiikitason kansainvälisesti. Joo. Ja sä toimit nyt edelleen sitten vielä? Mä toimin edelleen siellä, joo. Mä luovutin nämä osastonjohtajan tehtävät vuonna 1993. Joo. Mm. Samana vuonna, jolloin mä loppujen lopuksi lähdin Umostakin pois. Aha. Mutta sitten se syy, miksi mä luovutin nämä osastonjohtajan tehtävät, oli se, että mä sain tämän korkeamman viran, eli apulaisprofessuurin, joka on, se on ensimmäinen laatua koko Skandinaaviassa. Sen professuuria ei ole tällä alueella missään muussa. Jatsmusiikin alalla. Niin. Joo. Ja ne, mitkä Euroopassakin on, niin ne on erilaisia professoreja, mutta me kutsun kyllä sen professoriksi niin Saksassa ja Itämaassa. Sikäli se on merkittävä, että vaikka me ollaan jatsmielessä kehitysmaa, niin Sibis oli kuitenkin valmis tukemaan semmoista, että jatsmusiikin saadaan tämmöinen korkea virka, koska esimerkiksi opetusministeriön ihmiset on ollut sitä vastaan. Aha. Se on hämmästyttävää, mitä vastustusta se on. Joo. Mutta Sibis itse sitten, Sibiksen väki. Joo, joo. Joo. Ja se on ilmeisesti tämä jatsmusiikkiosasto kehittynyt siellä sun ollessa huomattavan paljon. Joo. Ja laajentunut. Laajentunut. Ja nyt siinä on sellainen, ehkä sellainen viiden niin kuin opettajan sellainen ryhmä, joka sitä pääasiassa niin kuin suunnittelee vastaan. Joo. Ja neljä niistä on niin vakituisjohtajia. Aha. Mä olin ainut vakituinen, niitä on niin neljä virkaa. Mutta ei sekään ole paljon tietenkään. Mm. Se olisi voinut kehittyä vielä paljon, paljon enemmän, mutta se nyt vaan on. Joo. No ilmeisesti ja sitten sulla jatkuu koko ajan nämä sun omat tuotannot. Joo, että sitten voisi sanoa, 27 ja 29 mä tein sitten kaksi levyä lisää. Joo. Tämmöiselle tanskalaisille Stunt-levymerkille sitten, koska siellä oli niitä kontakteja paljon. Ja ne on myöskin sitten amerikkalaisten muusikoiden kanssa tehtyä levyjä, vaikka siinä jälkimmäisen levy on myöskin kaksi ruotsalaista kaveria ja kaksi amerikkalaista. Ja sitten mä oon tehnyt kaikille erilaisia kiertoja, siis omiin projektiini kanssa, jossa on vaihtelevasti eri soittajia ollut ja sitten enimmäkseen näiden ulkomaisten artistien ja bändien kanssa. Että, nyt kun mä eilen soitin Helsingissä esimerkiksi, toukokuuta 97, niin mä en muista, milloin mä eilen kerran soittanut. Ai jaa, että sä oot kaikkialla muualla, mutta niin. Joo, mä huomasin, se on. Mä oon soittanut vuoden 86 joskus keväällä. Joo. Eli siitä on vuosi varmaan sitten, kun on viimeksi soittanut. Niin. Tosi vähän. Joo. Enää tää. Joo, huomasin kyllä sunnuntain Hesarista, että oli joku ilmoitus. Se, joo. Se oli sun. Että semmosta joo, mutta mä oon tyytyväinen siihen tilanteeseen. Just tän Humon seurauksena ja sen Big Band-kokemuksen seurauksena, niin tämmöiset eri Big Bandit sekä Ruotsista että Saksasta niin pyytää mua soittaa vieraaksi, kun ne tarvii jotain spesiaaliprojektia. Ja sitten just kun nämä amerikkalaiset kaverit tulee just sillä, että ne lentää ja Big Bandi tekee semmoisen viikon projektin esimerkiksi ja niiden omaa musaa, niin joku osa niistä, niin kuin Bob Minter esimerkiksi tai Jim McNeely, niin ja ne pyytää mut sit rumpaliksi siihen projektiin, koska joo, ne haluaa yhden sellaisen luottomiehen. Ja rummut on niin tärkeä osa. Kokonaisuuden niin, kannalta, joo. Ja sitten just osassa näistä big bandeissa, just niin kuin Ruotsissa ja Saksassa, niin tilanne on sellainen, että ne on saattanut olla niin kuin jotain sellaisia kuukausipakkaisia big bandeja jo 60-luvulta lähtien melkein. Niin silloin just lähinnä ne rytmisektiosoittajat on niitä, kenestä aika on niin kuin mennyt auttamattomasti ohi. Ne ei pysty enää toteuttamaan ehkä sitä samaa näkemystä. Joo. Että ehkä ne puhaltajat paremminkin sitten. Joo. Että sen takia siellä on sitten tilaa tällaisella vierailijallekin. Niin. Joo. Ja sitten sellainen Stockholm Jazz Orchestra on sellainen vakituinen bändi, missä mä oon soittanut jatkuvasti oikeastaan jäsen siinä. Mm. Mä soitan käytännössä melkein kaikki keikat, mitä
ne soittaa. Joo. Silloin täällä on opeksi. Ja Tukholman radion jats, niin tota, ne kutsui sitä niinku, tota jats, niin se on minun yhtyeeksi, tai se on Big Bandi kyllä, mutta käyttää harvemmin sitä nimeä. Että, että siellä on sitten erilaisia projekteja, missä on aina jossain 12-25 soittajaa. Vaihtelee todella. Ja sitten pikkuyhtiöitä Ruotsissa, Tanskassa. Sitten tämmöisiä kombinaatioita, että tulee amerikkalaisia soittajia ja Euroopasta muutamia soittajia. Ja erilaisia näitä klinikoita. Ja opetus syttyy sillä, että viikko siellä, viikko täällä tai muutama päivä siellä, muutama täällä. Tällaisia juttuja jatkuvasti. Sitten näitä just semmoisia eurooppalaisia pikkasen tuli nimi niin kuin Tuts Tiilemais, sen kanssa mä oon soittanut. Ahaa. Ja sitten semmoinen ranskalainen kitaristi Birelli Lagerinen. Ja tota, niin sitten hyvin paljon just näitä tanskalaisia ja ruotsalaisia nimiä. Ja nyt viime aikoina semmoisen tanskalaisen laulajan Teresa Sikin Hulpyn kanssa. Eli kansainvälistä on kovasti koko ajan. Niin no, nyt se on, joo. Joo. Nyt se on viimeiset 10 vuotta. Joo. No miten yleensä, miten sä näet suomalaisen jatsin tulevaisuuden? Onko nuorilla tulevaisuutta sillä tavalla, että heillä tulee olemaan näitä kansainvälisiä yhteyksiä yhtä paljon kuin ja yleensä esiintymistä? Ja toivottavasti. Ja mikä joo. Sun mielestä on sitten se, että mikä on yleensä koulutustaso? No koulutustaso on hirveän hyvä mun mielestä, vaikka mä oon ite, varmaan voi joku voi sanoa, että mä oon jäänyt sanomaan. Niin. Mutta kyllä se on totta, että koulutustaso on ihan hyvä. Että Ukeli hoitaa semmoisen perustason, semmoisen koulu- ja musiikkiopistotason suht hyvin, ja sitten Sivis hoitaa loput. Että Siviksen, siis Siviksehän tulee myöskin ulkomailta opiskelijoita ja meidän omat opiskelijat, ketkä on sinne sitten tullut, on ollut ulkomailla opiskelemassa, niin kaikki niistä sanoo, että ja kuinka hyvä koulu se on esimerkiksi. Joo. Kun ollaan Amerikassa jossain, niin sanoo, että Sivis on paljon parempi kuin se paikka tai näin. Että se vaihtelee ihan sillä, että kyllä se taso on hirveän korkea. Se, mitä näet kaikki puuttuu, on just niin elävät mallit. Oppilaat pääsee, tai musiikinharrastajat pääsee kuuntelemaan hyvää musiikkia tarpeeksi. Ei ne kuule sitä täällä, koska täällä ei ole mitään klubia ja tänne ei tuoda ulkomailta. Ja niin kuin sanottu, niin kuin kotimaisetkaan huippumuusikot, niin kuin meikäläinen, ei soita täällä kovin usein. Se on ehdoton semmoinen puute ja vaikuttaa negatiivisesti, tai sanotaan hidastavasti siihen kehitykseen myöskin. Puhumattakaan siitä, että niillä itsellä olisi tarpeeksi työtilaisuuksia, joissa ne pääsisi kehittämään. Joo, nimenomaan. Et se on se. Ja mun mielestä tässä on suurimpana ongelmana ehkä ollut niin kuin sellainen, että ihmiset ei ole nähnyt tai ei suostu näkemään tätä sellaisena kokonaispakettina tätä musiikkia. Et ei se riitä vielä, että meillä on esimerkiksi niin kuin yksi erittäin hieno jazzfestivaali tavallaan niin kuin Pori, vaikka siellä on tietysti paljon muutakin musiikkia kuin jazzia, mutta kuitenkin se on sen sellaisen megaluokan festivaali, plus että meillä on hirveän monta muuta festivaalia lopuksi. Mutta ne on vaan semmoisia niinku yksittäisiä tapahtumia, mutta ei ole mitään semmoista jatkuvaa, kun ei ole klubia. Eikä ole semmoista niinku kannustusta taiteelliseen musiikkiin, niin kuin tämän afroamerikkalaisen musiikin alueella kunnolla. Että täällä etsitään semmoisia lyhytaikaisia ilmiöitä ja semmoisia gimmickejä. Täällä ei niin kuin tavallaan ole muodostunut semmoista selkeää traditiota tälle musiikille. Ja se on niin kuin tavallaan suuri ongelma, että teet sä mitä tahansa afroamerikkalaisen musiikin alueella täällä, niin ikään kuin oletetaan, että sen pitäisi olla jatkuvasti jotain uutta ja ihmeellistä. Muualla se on hyväksyttävä sekin, että sä soitat jotain, mitä on jo jollain tavalla ennen tehty, mutta sä teet sen vaan uudella omalla tavallaan. Että soitetaan Bachin, Beethovenin, koko klassinen maailma perustuu niille kaikille vanhoille suurille säveteille. Ja sitten siellä on lisänä kaikkia moderneja säveteille. Näin se pitäisi olla jazzmusiikin puolellakin. Että, no niin, se, on,
se on suuri ongelma. Ihmisiä ei ole totutettu, niin kun kuuntelee tätä musiikkia, niille ei ole ehkä niin kun jotenkin valinnut se, että kuinka tärkeää tämä kulttuuri loppujen lopuksi voisi olla, koska se ei ole niin lähellä meidän omaa kulttuuria, koska on enempi amerikkalaisesta tai niin kuin afroamerikkalaista kulttuuria. Mutta itse asiassa niin kuin jatsmusiikin kieli on yksi niitä harvoja universaaleja kieliä, missä sä voit kerätä soittajia sekä Japanista, Intiasta, Venäjältä, Suomesta, Amerikasta, Brasiliasta ja paljon bändin kasaan ja ne pystyy kommunikoimaan keskenään. Joo, että se onnistuu sitten ne. Ihan, vaikka ei olisi puhekieltä yhteistä ollenkaan. Nimenomaan. Kyllä. Et tollanen, jos mikä on mun mielestä tärkeää ja säilyttämisen arvosta. Ja ei ainoastaan totta kai säilyttämisen arvosta, vaan myöskin sitä, että sitä kehitetään ja uudistetaan jatkuvasti. Mutta sitähän taiteilija tekee joka tapauksessa. Mä näen tuon suureksi ongelmaksi. Ja just se, että vaikka meillä on hienot festivaalit ja ennen kaikkea hienot koulutusinstituutiot, niin, ja sitten meillä on tietysti UMOKI, mikä on erittäin tärkeä, niin kuitenkaan niin media ei tue tätä asiaa samalla tavalla. Ja jotenkin me ollaan hyväksytty se, että niin kuin media toimii meitä vastaan, mutta kukaan ei sano mitään. Että miten tätä kulttuuria voi niin kuin levittää, jos siinä ei ole mukana tätä radio, televisio ja sanomalehdet. Se on vähän vaikeaa. Kun meillä on niin kuin semmoisia, että niin jatkirjoittajia, ketkä jatkuvasti esimerkiksi Helsingin Sanomassa niin kuin tekee tästä asiasta negatiivista. Se on tosi vaikea tapella tuulimille vastaan. Ja sitten se, että niin sekä televisio että radio, niin ei anna aikaa, niin kuin lähetysaikaa tälle musiikille. Joo. Yleisradio ei tee mitään jatso-ohjelmia. Ne ostaa ulkomailta ainoastaan jotain sellaisia halpatonta juttuja. Ne ei tuota itse paljon mitään. Ne ottaa joskus näitä jazzfestivaalilta lyhyitä pätkiä, jotka on niin nopeasti valmisteltuja, että on usein huono soundisia ja näin poispäin. Eli ei niin kuin tule se selkeä se taiteen sanoma ehkä niin kovin hyvin läpi, kun siinä on niin paljon esteenä se, että se kuulostaa äänitysteknisesti tai näin, koska niin kuin, nekin ihmiset on niin kuin mahdottoman asian edessä, että nyt puoli tuntia aikaa painan mikit paikalle ja tästä pitäisi jotenkin äänittää sitten tämä bändiä. Ihan sama kuva kuvien kanssa. Niin. Joo, että se on teknisesti mahdotonta, kun ei anneta niin mahdollista. Että ei niin kuin panosteta sellaisiin jazz-ohjelmiin esimerkiksi. No, sen mä tiedän, että radiossa, niin kuin yleisradiossakin, on ollut hirveän paljon yritystä, niin kuin mä mainitsin silloin jo tuossa aikaisemmin, että Konttinen teki näitä mun juttuja ja VP Heinonen tällä hetkellä yrittää olla niin kuin semmoinen tuottaja, joka näitä uusia jazz-tykyjä niin kuin poimisi esiin ja että ne pääsee tekemään radionauhan ja näin. Mutta toi median osuus on tässä aika ratkaiseva. Joo, TVn puolella on vielä vähemmän. Ja sitten just se sellainen myyttisyys, mikä vaivaa just tätä mediaa. Että jazz-musasta halutaan väkisinkin, se halutaan säilyttää vielä sellaisena myyttisenä, kun se on joskus ollut 30-luvulla tai jotain tämmöistä. Ja sitten siinä pitäisi olla jotain yhteiskunnallista kapinaa tai anarkiaa tai näin. Se musiikin rooli on ihan toisenlainen tässä nykypäivän yhteiskunnassa, mitä se joskus aikanaan oli. Ei kannata yrittää kuunnella sieltä tai löytää sieltä semmoisia asioita, mitä siellä missään. Ei kannata väittää, että se olisi huonoa sen takia, kun niitä asioita ei siinä ole. Vaan sitä pitäisi kuunnella niin kuin sellaisena kuin se on. Musiikki musiikkina. Nämä on mun mielestä semmoisia ratkaisevia ongelmia. Siis jazz-musan kannalta tietysti suuri juttu on se, että meillä ei ole levyyhtiötä, mutta se liittyy tähän mediajuttuun. Siis vaikka olisi levyyhtiö, vaikka olisi levyjä, niin ilman mediaa me ei pystytä myymään niitä levyjä kuin muutama satainen. Joo, ja silloin ei kukaan rupea tekemään. Niin, että sit se kuitenkin niinku tavallaan ei ehkä sen arvosta, mutta ehkä kansainvälisyys on yksi sellainen asia, mikä selkeämmin vielä pitäisi tiedostaa. Jos ei niitä keikkoa Suomessa, niitä on ulkomailla. On pakko matkustaa. No. Ja
Etäisyydet on nykyään enää mikä este. Joo. Ja sitten ehkä semmoinen, että meillä ei ole vieläkään niin kuin sellaista selkeätä niin kuin jatkusta. Että on liian paljon eri instansseja, jotka niin kuin tappelee keskenään. Ja siellä on seassa niin kuin ihan täysin amatööriä, jolla ei ole mitään käsitystä tässä musiikin taiteellisesta sisällöstä. Elikkä niiden mielipiteet ei saisi olla niin vaikuttavia ollenkaan niissä lopullisissa päätöksissä. Jokaisella saa totta kai olla mielipide, mutta asiantuntijaksi pitää kutsua vain niitä ihmisiä, jotka on todella asiantuntijaa. Mm. Elikkä se on... Näköistä leikkiä ja kaikki ei periaatteessa oikein mahdu. Mm. Joo. No sanonpa se nyt sit vielä, kun sä puhuit tuosta yleensä, että kun ei ole semmoista levyyhtiötä, joka tekisi, tai kun ei pystytä myymään näitä jatslevyjä, mutta sä oot kuitenkin tehnyt itse asiassa aika paljon, sekä Suomessa että muuallakin, niin osaatko sanoa yhtään, että paljonko sä oot yleensä tehnyt levytyksiä, missä sä oot ollut, no monessa kun levytyksessä sä oot mukana ollut? No, on mulla joku lista, eikä niitä, siis mä oon vaan listannut semmoiset niin kuin taiteelliset levyt, niin ehkä niitä on vaan joku 35-30 jotain semmoista. Mm. Että kyllä mä oon ollut sitten studiomuusikkona soittamassa jollakin suomalaisella levyllä, mitä on sitten en mä semmoisia listannut ollenkaan. Joo, niin et sä oot tehnyt kuitenkin näitä studiomuusikkohommiakin. Aikanaan, joo, pikkasen. Ei itse asiassa niin hirveästi mä oon voinut kuitenkin. Ja nekin enimmäkseen kuitenkin, ne on kuitenkin jatsia ollut kaikki, että vai ootko? Ei, kun kyllä se on muutenkin. Mutta ehkä jos se laskee, niin vaikea sanoa. Ehkä, no vaan jotain 50 levyyhtiönsä yhteen, jos on ulkomaiset ja suomalaiset. Joo. Nyt en mä itse asiassa niin hirveästi ole levyä loppujen lopuksi esiintynyt, mutta kuitenkin sen verran. Joo. Mutta että mun, just se, että tästä työssä on kans ehkä olennaista just se, että sitä esiintyy niin kuin paljon elämänä. Niin, että sulla on... Festivaalilla ja keikoilla, että no niin. Johtuen just siitä, että Suomessa ei tehdä paljon levyä, niin se on yksi syy, miksi mun se levyn lukumäärä ei ole niin suuri, niin. Koska itse asiassa mulla on, ne on varmaan enemmän ulkomaisia julkaisuja kuin suomalaisia. Joo. Että esimerkiksi niin tämä just tämä hämmästyttävä ero, että Ruotsissa tehdään 140 jatslevyä vuodessa, Suomessa tehdään ehkä 4. Mm. On kyllä. Joo. No entäs vielä sitten näistä radionauhoista, kun sä puhut tuossa hirveän aika alkuvaiheessa, että sä rupesit, että silloin ihan nuorena poikana sä sait tehdä näitä radionauhoja. Joo. Niin oot sä sen jälkeen tehnyt sitten isompana poikana? Oon. Itse asiassa nyt kun mä oon julkaissut levyä pitkään aikaan, niin mä oon kuitenkin tehnyt melkein vuosittain yhden projektin. Joo. Omia sanoja. On vielä sävellyksiä, jotka on sitten taltioitu. Joo, ja viime aikoina mä oon tehnyt paljon sit sillä tavalla myöskin, että mä soitan itse sekä pianoa että rumpaa. Ahaa, että sulla on semmoisia yhdistelmiä. Joo, mä teen aina niinkin pianot päälle sitten jälkeenpäin. Joo. Että semmoista mä oon tehnyt viime aikoina. Se on ominaisuus. Se on siis ominaisuus niissä nauhoissa, mitä mä oon tehnyt. Joo. Mutta totta kai ne on ollut mun sävellyksiä. Juu. Ja sitten näiden ulkomaisten vierailijoiden kanssa niinku projektiluontoisesti me ollaan tehty kans radioon myöskin nauhoja. Aha. Tätä, niin kuin just tämän Dave Lehmanin kanssa tehtiin ja sitten pari vuotta sitten tehtiin sen saksofonisti Jerry Borgonsin ja pianisti Joey Calderonsin kanssa ja aina tämmösiä juttuja. Et niitä on jatkuvasti kuitenkin. Joo. Et kyllä. Ja kyllä mä tiedän, että Yleisradio yrittää tätä tuotantoa pitää yllä. Mutta sielläkin on tehdä niin paljon leikkauksia sitten näiden rahojen suhteen, että se on vähän tosiaan. Joo. No entäs sitten, oletko se TV-puolelle tehnyt lähemmän? En oikeastaan mitään semmoista projektia. Että ainoastaan, ainoastaan näitä Porista äänitettyjä nauhoja ja Umon kanssa tehtyjä projekteja. Mä oon joskus ollut Umon kapellimestarina kahdessa Umon TV-projektissa. Joo. Mutta esimerkiksi tyypillistä tämmöistä suomalaista musiikipolitiikkaa on just se, että kun vuonna 1989, kun mä tein tämmöisen kansainvälisen kiertojen bändin kanssa, jossa oli amerikkalaisia ja ruotsalaisia, mutta joka soitti mun musiikkia. Ja. Me tehtiin Tanskassa erittäin laadukas TV-ohjelma. Mm.
sellainen, jos se oli yleisö, mutta se oli niin sellainen konseptitaltiointi kuitenkin, että se tehtiin päivällä ja niin poispäin. Se on saudillisesti ja kuvallisesti erittäin hyvä. Niin kuin mä otin yhteyttä Yleen, että kiinnostaisitko teitä poimia niin tämmöinen ohjelma, että se on Tanskasta saatavilta ja tuosta ja tuosta osoitteesta, että tämä on se henkilö, kenet voi ottaa yhteyttä ja bla bla bla. Niin ei. Ei mitään. Vastaus on se, että meillä on niin paljon tätä noita Pori jatsinaupoja, että ei. Ja sitten samaan aikaan ne kuitenkin ostaa tämmöisiä halpatontijuttuja, tämmöisiä videotaltiointia, niin kuin mun mielestä oliko se eilen vai toisessa päivänä, tuli tämmöinen laulaja takaa Sanna Bilsson. Niin ne saa sillä halvalla noita nauhoja. Jaa. Sisään, mutta me, jotka on, ne ei ota omia ihmisiä kotimaisia juttuja. Jaa. Et siinä on sellainen, mä en tiedä mikä se kynnys on, että minkä takia esimerkiksi klassisella puolella se klassinen suomalainen maailma on ylpeä niistä omistaan, kun ne on menestyneet ulkomailla. Mutta jazz-maailma ei jotenkin ole. Mm. Onko se joku mekka kateus vai mikä se on se? Et ihan samalla tavalla kuin mun jutuista, niin jostain Jukka Perkon tai Severi Pyysalon tai niiden jutuista ei tiedetä samalla tavalla. Ja moni muukin on tehnyt tämmöisiä projekteja, mitkä mun mielestä tänä, niin olisi ollut merkittäviä semmoisia asioita, mitkä olisi ehdottomasti pitänyt noterata paljon näkyvämmin. Mm. Mun niiden jostain syystä on. Se on kumma juttu. Viimeksi just Jarmo Savolainen puhui mulle siitä, että hän joka kerta, kun hän tekee projekteja, hän ilmoittaa ja lähettää STT:lle lapun. Helsingin Sanomat ei ole kertaakaan poiminut niitä uutisia sieltä. Kun STT:hän lähettää juttuja, niin joku aamulehti saattaa poimia ja Hesari systemaattisesti nonsaleeraa. Eli meillä on vastas niin suuri sellainen vihollinen, mikä jollain tavalla se on murrettava. Muuten sitten, niin kuin, tämä musa, se tulee säilymään tämmöisenä hyvin pienen piirin. Niin, pienen piirin juttuna. Ja se on metkä, että ikään kuin joillakin ihmisillä olisi niinku semmoinen asennekin, että sen tulisikin säilyä pienen piirin. Niin. Että se olisi niinku joku semmoinen salaisuus, joka on pidettävä salaisuutena. Että kuinka upea kokemus tämmöinen jatsumusa voi joo, olla. Että tämä on tämmöistä pientä elitististä. Niin, että ikään kuin se olisi jotenkin parempaa, kun se säilyi tuollaisena eliittiin. Kulttuurina. Mä en ymmärrä sitä kertakaan. Okei, mutta tähän on hyvä, jos ei sulla nyt ole itselläsi mitään erityistä enempää tähän kerrottavaa. Ei muuta kuin se, että periaatteessa, vaikka tämä nyt tuli vähän negatiivisesti, mitä mä äsken sanoin, niin periaatteessa joo, mä olen sitä mieltä, että suomalainen musiikkimaailma on paremmassa kunnossa kuin koskaan. Että soittajien taso on hirveän korkea tai nousee jatkuvasti korkeammaksi ja alkaa laajata myöskin. Se huippu on ollut korkea ja vuosia. Tai joo, sillä, että nyt tässä on aika monta vuotta. Et just tämä mun polvi on, niinku, se on vienyt sen sinne huipulle. Joo, ja nyt se huippu rupeaa levenemään. Nyt se levenee, nyt sinne tulee enemmän niinku niitä taitavia. Niin, soittajia. Kello on myöskin paljon omaa sanottavaa ja noin. Musta myöskin niin periaatteessa näiden eri instanssien yhteistyö niin Suomessa alkaa toimia paremmin, mutta niin kuin sanoin, toi media juttu on ehkä vaan se ongelma. Mm. Se on hyvä, että UMO on myöskin vakiinnuttanut tuolla paikkansa, että on nämä koulutuslaitokset Ogeli, Sibis ja sitten on UMO ja Pori Jazz, se on sellaiset niin merkittävät. Sitten siinä voisi olla lisänä niin vielä just Yle ja kaikki muita pienempiä festivaaleita, mutta siihen täytyy saada niin kuin joku mediaedustus myöskin siihen pakettiin lisäksi, jotta tästä musiikista pystyy tiedotettaisiin niin kuin asiantuntevasti ja oikealla tavalla niin, että se edesauttaisi tätä meidän asiaa. Kiitos. Kiitoksia sinulle oikein paljon.